Oikein lämpimästi tervetuloa mukaan tähän Silvan webinaariin. Mä olen Sampo Manninen ja toivotan tervetulleeksi keskustelemaan rahasta. Tänään meillä on teemana taloudellinen kannattavuus metsähommissa ja ennen kaikkea jatkuvan kasvatuksen kannattavuus. Ja siitähän riittää mielipiteitä ja varmasti riittää tänäänkin keskustelua. Oikein lämpimästi tervetuloa. Mä ehdottaisin, että olette varmaan sieltä sivulta huomannut sen Mentin tunnuksen, niin laittakaa sinne kommentteja, että mistä päin olette, ja me käytetään sitä samaista kanavaa myös sitten kysymysten välittämiseen, ja se tunnushan oli 3889973. Mutta enemmittä puheitta, mä haluan oikeastaan päästä Annukan linjoille kertomaan vähän kuulumisia. Joo, hei vaan. Mä oon Annukka Valkeapää, Silva ry:n toiminnanjohtaja. Ja ihan tällaisia lyhykäisiä kuulumisia metsän jatkuvasta kasvatuksesta ajattelin kertoa tähän aluksi, että nyt kuitenkin kesän jälkeen tässä on tapahtunut monenlaisia asioita ihan niin kuin Silvan toiminnassa, mutta myös maailmassa yleisesti. Ja ehkä niin kuin isoimpana asiana tai yhtenä tosi isona asiana on ollut toi EU:n metsästrategia, joka hyväksyttiin heinäkuussa, ja se metsästrategia ulottuu vuoteen 2030 asti. Ja siinä hyvin vahvoin sanoin kannustetaan metsän jatkuvaa kasvatukseen tai peitteisenä kasvatukseen. Ja siinä sanotaan suunnilleen näin, tämä on nyt mun oma käännös, kun siitä ei ole virallista käännöstä vielä, että avohakkuisiin tulisi suhtautua varauksella ja käyttää vain, jos se on erityisesti perusteltua. Eli sieltä tulee hyvin vahva kannustus jatkuvan kasvatuksen menetelmiin, ja siitäpä on ilo jatkaa tässä nyt niin kuin tämänkin webinaarin osalta ja näistä aiheista. Mutta sitten ehkä vielä kerron sen, että tässä meillä Silvassa on alkanut nyt tämmöinen opetusmateriaalien tuottamishanke, eli tehdään opetusmateriaaleja ammattikorkeakouluille metsän jatkuvasta kasvatuksesta. Ja se alkoi nyt tosiaan tänä syksynä, ja meillä on siinä ohjausryhmässä edustettuna kaikki suomenkieliset ammattikorkeakoulut, joissa opetetaan metsäalaa. Ja tämä alkoi tosiaan tosi jotenkin mun mielestä mukavalla meiningillä, että siinä oli niin kuin, tuli eri suunnista aika selvästi ilmi se, että tälle materiaalille ja opetusmateriaalille ylipäätään jatkuvasta kasvatuksesta on tosi iso kysyntä. Eli sitä tarvitaan sekä niissä ammattikorkeakouluissa, mutta myös siellä käytännön kentällä. Mutta tämä sitten on ensi vuonna saadaan julki tätä opetusmateriaalia, ja sitten se tulee avoimesti kaikkien saataville. Mutta tällaisia. Niin, ja tämähän on sellainen aihe, mihin me on oikeasti törmätty kentällä, että siellä ei ole tarpeeksi tietoa, ja sitten täytyy muistaa, että metsäalan koulutus on ollut kohtuullisen yksipuolista, ja nyt on hyvä saada siihen vähän moniulotteista tulokulmaa lisää. Ja tämä on taatusti tervetullutta asiaa, että siihen kun päästään kiinni, niin avot. Joo, olisikohan meidän aika katsoa pieni videopätkä tähän alkuun. Hetkinen, eipä mennäkään vielä sinne, katsotaan mistä päin on väkeä linjoilla. Nähdäänkö me sitä? Okei, onhan tänne väkeä pölähtänyt kunnolla. Järvenpäätä Helsinkiin, Turkuun, Pudasjärveen, Savonlinnaan, Ouluun, Jyväskylään. Joo, loistavaa. Oikein hienoa, että olette mukana. Ja siellä oli selvästi jo esitetty meille toiveita tähän webinaarin sisällöllisiäkin toiveita, niin hienoa näin. Pistetään mieleen. Mä oon ihan sata varma, että sieltä tulee paljon sellaisia asioita vielä tänään ilmi, jotka on todella mielenkiintoisia. Mutta lähdetäänpä katsomaan, että minkälaisia oivalluksia yksi metsäalan ammattilainen Osmo Palosaari on saanut elämänsä aikana löydettyä. Ja katsotaan pieni videopätkä, joka vie meitä sopivasti aiheeseen. Missä on niin kyllä selvästi tuli semmoinen käsittelyvirhe, mikä jäi niin kuin harmittaa. Eli tämähän on se tavoite ollut ennen aina. Eli vanhan lain mukaan piti hakata tällä lailla. Ja 300 kiintua liki hehtaarilla on puuta, ja tukkiosuus on semmoinen 80%. Mutta alla täällä ei ole kauhean. Niin, alikasvus puuttuu kyllä täysin, ja minä itse olen siihen syypää siihen.
No tähän kun tehtiin viimeinen harvennus, niin silloin olisi pitänyt ehdottomasti poistaa tätä toista kiintokuution runkua mahdollisimman paljon pois. Ja sitten jättää sitä välikoon runkua pystyyn. Eli tässä oli alaharvennus, niin se otettiin se pöllipuu tältä alta pois. Ja silloin jos olisi jättänyt pystyyn sen pöllipuun, mitä täällä oli, ja silloin ottanut suurimman osan näistä issusta pois, niin vielä olisi mahdollisuus ollut saada pyssy jatkuvana. Jos tätä ruvetaan nyt väljentää sillä lailla, että saadaan valua tänne, niin siinä tulee se tuuliongelma, että nämä ei pysy pystyssä sitten tässä. Että kyllä se oikeastaan ainut vaihtoehto tässä tapauksessa on sitten nyt päätehakku. Mutta se olisi voitu välttää, jos olisi se viimeinen harvennus tehty eri lailla. Nehän on nämä puut tässä. Ne on vähän niin kuin vanahukset vanahain koisat ottele, että milloin se noutaja tulee. Että ne on niin kuin varastossa sinne nämä puut. Mutta mä oon itse kaikkein eniten pettynyt niin kuin tällä kuviolla, että eri lailla olisi sitä nyt tehdä. Että nyt sitähän seuraa, nyt kun tämä pistetään nilikasta poikki, niin 40 vuotta saa heti laskia mitä siinä menee aikaa, että sillä jotakin on, mitä ruvetaan korjaamaan ja muokkauksen ja istutuksen jälkeen. Ja sitten ruvetaan saamaan sitä kuitupuuta ja ruvetaan laskemaan kustannuksia sitten siihen, että mitä se tulee maksaa. Että tämähän on sillä lailla hehtaaria kohti mahdoton tämä tukkisaanto nyt tässä, mutta se on vähän niin kuin pikkupoika housuun kusis, että se vähän aikaa lämmittää. Mutta sitten alkaa ne kustannukset sitten. Ja jos lasketaan siihen avohakkuulla vakiintuneeseen taimikkoon asti, eli tehdään varhaisperkaus, niin siihen täytyy varata 2000 euroa rahaa siihen. Mutta että niin kysymys kuuluukin, että mitä järkiä tässä hommassa on, että se uudistamiskulu on niin kovaa täällä, että jos puhutaan 2000 hehtaari, täällä saadaan ostaa pohjineen mehtiä 2000 eurolla hehtaari. Niin minusta ne kulut ei ole niin suhteessa. Ei minkään verta. Ei minkään verta. Osmo Palosaari, metsäsuunnittelu Hollanti. Joo, Osmolla on varmaan yksi Suomen kovimpia track recordeja osaamisen suhteen jatkuvan kasvatuksen hakkuiden tekemisessä. Ja tietysti metsänomistajana hän on myöskin valtavan paljon tutkinut aihetta siitä näkökulmasta. Ja mun mielestä tämä oli semmoinen sopiva liidi keskusteluun taloudesta. Puhutaan niistä kustannuksista, puhutaan niistä muista tuotoista. Ja nyt on oikeastaan hyvä hetki. Mä heitän pallon Annukalle. Meillä on aivan mahtava vieras linjoilla. Kyllä. Eli Itä-Suomen yliopiston professori Timo Pukkala, niin hän on lupautunut kertomaan meille taloudesta ja miten metsän jatkuva kasvatus siihen vaikuttaa. Tervetuloa Timo Pukkala ja ole hyvä. Kiitoksia. Ääni ilmeisesti kuuluu. Kuuluu. Joo, ja avataan esitys ja mennään alkuun. Ja nyt näkyy ja kuuluu kaikki. Kyllä, oikein hyvä. No niin, kiitoksia kutsusta tosiaankin. Ja tarkoitus olisi puhua pikkusen jatkuvapeitteisen metsätalouden taloudesta ennen kaikkea, mutta siinä sivussa pikkusen muutakin, esimerkiksi omia kokemuksia tästä menetelmästä. Siellä Sampo huitoo, mutta että se ei liity minuun ilmeisesti. Kavaan. No niin, ennen kuin mennään siihen talouteen, niin ensinnäkin määritelmä jälleen kerran. Tämä menetelmä on ymmärretty aika monta kertaa väärin. Ja sitten lyhyesti, että mitä etuja tästä saattaisi olla.
ja sitten niihin omiin kokemuksiin ja sitten vasta lopussa vähän tätä talousasiaa, joka on hieman teoreettista, mutta ei ehkä liian teoreettista kuitenkaan. Eli jatkuva peitteinen metsätalous, niin se on synonyymi käsitteelle jatkuva puustoinen metsätalous, ja myös jatkuva kasvatustermiä käytetään paljon Suomessa. Ja se pitää sisällään kaikki sellaiset metsänkasvatusmenetelmät, joissa sitä metsää ei avohakata. Määritelmä on näin yksinkertainen. Eri-ikäismetsätalous on myös jatkuva peitteistä metsätaloutta, mutta se ei ole synonyymi, vaan ainoastaan osa jatkuva peitteistä metsätaloutta. Ja kun tämä näin ymmärtää ja määrittelee, niin kuin se englannin kielellä määritellään ja myös saksankielisessä termistössä, niin silloin jatkuvan kasvatuksen hakkuutapoja on kaikki muut hakkuutavat paitsi avohakku. Eli voidaan tehdä alaharvennusta, siemenpuuhakkuuta, pienaukkohakkuuta, yläharvennusta ja niin edelleen, kunhan vaan ei tehdä avohakkuuta. Tässä on esimerkki jatkuvan kasvatuksen avohakkuusta. Tämä on minun metsästäni Hammaslahdesta. Tämä oli tämmöinen hoitamaton, hyvin riukuntunut metsikko, ja tästä poistettiin pienimpiä puita, ja sitten jätettiin tietenkin nämä pienet, ainespuumittaiset puut kasvamaan. Ja sitten myöhemmin tässä tehdään yläharvennus. Ja jatkuvassa kasvatuksessa metsä ei tarvitse olla eri ikäinen eikä eri rakenteinen. Tämäkin on minun metsä. Tässä on tehty ensimmäinen jatkuvan kasvatuksen hakkuu, ja se on ollut yläharvennus. Ja hakkuun jälkeen metsä näyttää tältä. Ja tämä on jatkuva peitteistä metsätaloutta, koska metsäpeite tässä tullaan säilyttämään. Eli myös jatkuva puustoista metsätaloutta, sitä nimitystä voidaan käyttää. Ja saksankielinen nimi, mitä käsitehän tulee Saksasta, niin on Dauerwald. Ja se kääntyy niin kuin suomeksi lähinnä sanalla kestometsätalous, joka niin kuin kertoo tämän menetelmän idean, joka tarkoittaa sitä, että metsä tuottaa kaikkia ekosysteemipalveluita, joita se niin kuin kuuluu tuottaa suunnilleen kestävästi sillä tavalla, että niissä ei tapahdu tämmöisiä katkoksia, niin kuin avohakkuussa tapahtuu. Ja se, että mikä on se metsän rakenne, niin se on niin kuin sivuseikka. Olennaista on se, että ne ekosysteemipalvelut säilyvät. Eli tämä rakenne ei ole sinänsä tavoite, ei tähdätä mihinkään lävimittäjakaumaan esimerkiksi, vaan se on paremminkin seurausta siitä, että mitä tällä metsänhoidolla tavoitellaan. Ja kun tämä näin ymmärretään, niin tässähän ei myöskään tarvita mitään siirtymäaikoja, kun siirrytään tasa-ikäismetsätaloudesta jatkuvaan kasvatukseen. Siirtyminen tapahtuu silloin, kun päätetään lopettaa avohakkuut. Silloin on siirretty jatkuva peitteisen metsätalouteen, kun sitä metsäpeitettä ei enää poisteta. No, silloin kun sitä metsää uudistetaan, niin kyllähän siihen tietenkin tulee vähintään se alikasvos, eli se on ainakin jossakin vaiheessa kaksikerroksinen. Ja sitten useimmiten kuitenkin siellä on useitakin latvuskerroksia, mutta että se ei ole mikään niin kuin välttämättömyys, että se metsä on tämmöinen monikerroksinen. Sinänsähän tämmöinen kerroksellinen metsä on positiivinen asia näiden ekosysteemipalveluiden kannalta. Mutta että se ei ole edellytys sille, että se metsätalous olisi jatkuva peitteistä metsätaloutta. Ja olennaistahan tässä on joustavuus tässä metsien käsittelyssä, että pitää niin kuin ymmärtää vähän, että miten se metsä kehittyy ja minkälaisista puista se metsäomistaja saa rahaa ja mitkä puut sinne metsään jätettynä tuottaa runsaasti arvokasvua. Päämenetelmä on yläharvennus, jossa poistetaan tukkikokoisia puita, koska niissä se suhteellinen arvokasvu on jo hieman pienentynyt. Mutta että jos siellä on kohtia, jossa ne suurimmat puut on hyvin lähellä tukkikokoa, niin niitä ei kannata missään nimessä poistaa. Ja jos siinä kohti pitää jotain harventaa, niin silloin alaharvennus on ihan järkevä käsittely. Ja sitten jos taas siellä on kohtia, joissa halutaan edistää taimettumista, niin nuo kohdat voi hakata harvemmaksi. Ja näistä voidaan käyttää nimityksiä suojus- ja siemenpuuhakku. Mutta että ei välttämättä koko kuviota, vaan ne kohdat, joihin niin kuin kaivataan lisää taimia. Ja sitten taas, jos siellä on kohtia, joissa on jo taimia, niin se hakku voi olla ylispuiden poiston luonteista. Mutta ylispuitakaan ei välttämättä kannata poistaa ihan kaikkia systemaattisesti, vaan joitakin voi jättää maisemapuiksi ja monimuotoisuuden takia.
No tässä on esimerkki taas omasta metsästä, jossa on vähän niin kuin tätä periaatetta sovellettu. Tämä on enimmäkseen järeä kuusikkoa, joka ei ole spatiaalisesti homogeeninen. Ja tässä on taustalla kohta, missä ei ole oikeastaan mitään tämmöistä puuta, mistä saisi kunnolla hakkuutuloa. Ja tämä kohta on sen takia jätetty kokonaan hakkaamatta. Ja sitten taas tässä etualalla on ollut paljon järeitä puita, ne on poistettu kaikki. Kaikki, ja tähän on syntynyt pienaukko, joka sitten rupeaa uudistumaan. Eli tässä ei tarvitse tähdätä mihinkään tasaiseen metsään. Ja itse asiassa, jos halutaan luonnonmukaisia metsiä tuottaa, niin tämmöisen tasaisuuden välttäminen niin saisi olla itse asiassa jopa tavoite. No vähän niistä hyödyistä ja eduista, mitä tämä menetelmä tuottaa lähinnä tähän tasa-ikäisen metsätalouteen verrattuna. No, kustannukset on tietenkin pienemmät ja kun otetaan huomioon, että metsän viljelyn ja metsän hoidon kustannukset kohoaa koko ajan suhteessa puun hintaan, niin se trendi on se, että tämä tasa-ikäismetsätalous rupeaa kannattamaan koko ajan huonommin ja huonommin. Ja siitä sitten seuraa, että jatkuva peitteisen metsätalouden kilpailukyky koko ajan paranee. Parempi puun laatu on toinen tekijä. Oksat on ohkaisempia ja ennen kaikkea lustot on ohkaisempia. Tästä tulee kohta pikkusen lisää. Ja ohut lusto on semmoinen, mitä pitäisi tavoitella, jos halutaan tuottaa hyvälaatuista ja lujaa sahapuuta. No, virkistysarvot on niin kuin ainakin useimmat niistä parempia tietenkin jatkuvapeitteisessä metsätaloudessa, koska se avohakkuu nimenomaan ja se lyhyt vaihe se avohakkuun jälkeen aiheuttaa niin kuin erittäin suuria haittoja monille virkistysarvoille. Ja sitten on monimuotoisuus. Tämähän ei ratkaise yksinään näitä monimuotoisuusasioita, mutta tämä edistää joidenkin lajien viihtymistä siellä metsässä. Koska jotkut lajit, esimerkiksi kuukkeli, niin ne edellyttää, että se metsäpeite on suhteellisen yhtenäinen. Ja sitten on sellaisia lajeja, jotka tarvitsevat esimerkiksi lahopuuta, mutta että sen lisäksi nämä lajit tarvitsevat varjoista elinympäristöä. Eli sen lahopuupökkelön tai maalahopuun pitää olla varjossa, jotta ne lajit voisivat siellä metsässä elää. Tästä nopeasta kasvusta tosiaankin pikkusen. Eli puut, ennen kaikkea istutuskuuset, alkaa kasvaa jo niin nopeasti, että se alkaa olla ongelma puun laadun kannalta. Eli mitä nopeammin puu kasvaa, niin sitä pienempi on puuaineen tiheys. Ja tietenkin kuiva-aine ja energiapitoisuus. Ja on laskettu, tutkittu ihan tuoreessa gradussa, että jos kuusen vuosiolusta paksunee 1-4 mm, niin sydänpuun tiheys pienenee 5-5 tonnista kuutiometriarvoon 4-25 tonnia per kuutiometri, eli 23%. Pienenee energiasisältö ja pienenee kuiva-aineen määrä. Ja sahatavarassa lujuuden kannalta tuommoinen ihanteellinen luston paksuus olisi 1-1.5 mm. Ja se tarkoittaa sitä, että 30 sentin läpimittaan sitä puuta pitäisi kasvattaa yli 100 vuotta. Jos se kasvaa nopeammin, niin se lusto on paksumpi kuin mikä olisi se ihanne paksuus. Eli hitaan kasvun pitäisi olla laatupuun tuottamisessa suorastaan tavoite. No jos taas 30 senttiä saavutetaan 50 vuodessa, niin siitä tulee luston paksuudeksi reilu 3 mm, kun otetaan huomioon, että siihen rinnankorkeuden saavuttamiseen menee jonkin aikaa. Ja se on jo sillä rajalla, että se puu on liian höttöstä ja se ei yllä tähän niin kuin yleisimpään rakennuspuun lujuusluokkaan C24. Jos se ei yllä siihen, niin se puun arvo pienenee hyvin jyrkästi. Tässä luokassa keskitiheyden pitäisi olla 420 tonnia per kuutiometri. Ja on jo esimerkkejä, että nämä kuusesta, nopeasti kasvaneesta kuusesta, sahatut sahatavaraerät ei ole täyttänyt tätä C24 lujuusluokkaa. Ja niistä on tullut sitten jotakuinkin arvottomia. Ja tämmöinen riski on olemassa niin kuin yhä useammin. Monestakin syystä puut kasvaa koko ajan nopeammin ja nopeammin. On ilmastonmuutosta ja sitten on sitä, että se, että halutaan kasvattaa niitä pieniä kuusentaimia mahdollisimman nopeasti, mikä on lujuuden kannalta tämmöinen epälooginen tavoite. Tässä oikealla on kuva, joka näkee, että josta näkyy, että puun taivutuslujuus korreloi hyvin selvästi ja vahvasti
puuaineen tiheyden kanssa. Ja tiheys taas korreloi kasvunopeuden kanssa. Puita pitäisi kasvatella hitaasti. Ja jatkuvassa kasvatuksessa tämä on mahdollista ilman, että se metsikön tuotos pienenee, vaikka yksittäiset puut kasvaakin nuorena hitaasti. Ja ilman, että taloudellinen kannattavuus heikkenee. No tässä on sitten muutama esimerkki minun omista jatkuvan kasvatuksen hakkuista. Ensimmäinen oli tämmöinen nuorehko, keski-ikäinen männikkö. Ja siihen tein pikkusen mallileimausta. Jätin sellaisia puita sinisellä merkitty, joissa on odotettavissa näitä arvosiirtymiä. Eli tukkikoko on lähellä tai yhden tukin puu on lähellä kahden tukin kokoa. Ja sitten taas keltaisella on poistettu puita, jotka on niitä kaikkein paksuimpia ja oksaisimpia puita. Ja ohje oli se, että alle 20 sentin puita ei poisteta yhtään. Ja muuten yläharvennuksena ja semmoinen lisäohje, että jäävän metsän ei tarvitse olla tasainen. Tässä tämä hakku on alkanut ensimmäisen metsikön reunasta. Kertymää on paljon. Ja tämä on tämmöistä nuorta mettää, monista puista tulee vain yksi tukki tai korkeintaan kaksi. Kuituosuus on melko suuri, kuitupino on tässä vasemmalla ja tukkipino oikealla. Mutta hakkuun seurauksena niin tämä metsikön puiden tekninen laatu parani hyvin selvästi. Solakimmat ja ohut oksaisemmat puut jäivät kasvamaan. No, tämä hakku oli vuoden 2015 lopulla. Ja elokuussa 2020 kävin mittailemassa näitä puita. Oli kulunut 5 kasvukautta. Ja täällä oikealla näkyy, oranssilla on merkitty 5 viimeistä vuosilustoa näissä mitatuissa puissa. Ja esimerkiksi tästä toisesta näkyy, että tämä kasvu on alkanut parantua, vaikka nämä jätetyt puut oli osittain tämmöisiä niin kuin ohkaisia ja pienilatvaisia, mutta siitä huolimatta ne on toipuneet. Ja tämä alinkuva näyttää, että tässä puussa pienen viivyttelyn jälkeen kasvu on kiihtynyt erittäin kovaa vauhtia. Ja näistä puista sitten laskin, että miten tämä puun arvo on muuttunut 5 vuodessa, kun nämä puut apteerata eli jaetaan puutavaralajeihin optimaalisella tavalla. Ja nämä arvokasvuprosentit, että montako prosenttia arvo on lisääntynyt 50 vuodessa, niin on aika suuri. 35% 414 prosenttiin peräti. Eli yhden puun arvo on 5 vuodessa yli 4-kertaistunut. Ja tämä nyt johtuu tietenkin lähinnä siitä, että 5 vuotta sitten se ei ollut tukkirunko ja 5 vuoden päästä siitä tuli yksi tukki. Ja siitä sitten seurasi paljon tätä arvosiirtymää ja sen takia erittäin hyvä suhteellinen arvokasvu. Heti hakkuun jälkeen sinne ilmaantui ajourille ennen kaikkea erittäin paljon sirkkataimia. Ja 4 vuoden päästä nämä taimettuneet alueet näyttää tältä. Ja eilen kävin täällä palstalla edellisen kerran ja vuotta myöhemmin siis se näyttää vieläkin paremmalta tällä hetkellä. Eli tämä alue taimettuu kovaan vauhtiin. Ja tässä on toinen metsikkö samasta leimikosta, joka oli tämmöinen huonolaatuinen varttunut männikkö. Tästä poistettiin kaikki suurimmat männyt, jotka olivat niitä paksuoksaisia, ja solakimmat jätettiin kasvamaan. Saatiin jäljelle parempi puusto, jossa on vielä aika paljon arvokasvua suhteessa puitten arvoon ja myös maisemallinen arvo parani ja erittäin hyvä hakkuutulo tuli. 75% oli tukkiosuus tässä metsikössä. No sitten toinen oli lehtomaisen kankaan viljavaa kuusikkoa Hammaslahdessa. Ja tässä tehtiin kans yläharvennus. Poistettiin se suurin kuusten kokoluokka, joka oli noin 1 kuutiometri per runko. Tämä tehtiin talvella ja ajourat havutettiin ja lunta sateli koko ajan pikkuhiljaa. Ei tullut minkäänlainen ajouran painaumia eikä myöskään vaurioita jäävälle puustolle. Hakkuohjeet olivat suunnilleen tällaiset, että leveät ajourat ja ne havutetaan, järeimmät puut poistetaan, kuiturunkoja ei yhtään. Jos kyseessä on kuusivaltainen kuvio, niin niihin jätetään kaikki männöt ja koivut, koska ne lisää monimuotoisuutta ja ne myös edistää sen kuusen uudistumista.
jälleen ohje oli nimenomaan, että ei tarvitse tavoitella tasaista jäävää puustoa. Ja näillä rajoitteilla niin ihan vain yläharvennusta. Ja tässä on tuo äskeisen metsikön hakattuja puita, ja tästä nyt näkyy, että tukkia on paljon ja kuitua tuolla taimpana on vähän. Ja tästä suuresta tukkiosuudesta sitten seuraa, että keskihinta per kuutiometri on erittäin suuri, ja itse asiassa se on parempi kuin se olisi ollut, jos tuo äskeinen metsikö olisi avohakattu, koska avohakkussa se kuituosuus olisi ollut niin paljon suurempi. Eli ei pidä niin kuin tuijottaa pelkästään tukin hintaa, kun puuta myy, vaan pitää tuijottaa enemmänkin sitä tukin osuutta siitä myydystä puusta. Sama metsikkö seuraavana kesänä. Toisesta metsiköstä kuvaa, kun korjaa vaan isoja puita, niin hakkuukertymä on suuri ja korjuukustannukset suhteellisen pienet, vaikka niitä korjattuja runkoja ei niin kovin paljon olisikaan. Yksi kuvio oli tällaista suomännikköä, jossa oli kuusi alikasvus. Ja kun tämä hakattiin, niin pakkasta oli 25 astetta. Ja tästä nyt on poistettu kaikkein järeimmät männyt ja täällä oli myös järeitä kuusia ja tämän näköinen metsä jäi jäljelle. Täällä on aivan riittävästi alikasvasta jäljellä ja nämä männyt, mitkä on täällä kasvamassa, niin nämä on tämmöisiä solakoita ja teknisesti hyvälaatuisia. Tämmöisen puuston kasvattaminen on mielekästä, koska näissä tapahtuu vielä tätä arvokasvua. Ja sitten kolmas ja viimeinen leimikko, se neljäs, niin sitten ei ole vielä kuvia, se hakataan ehkä kuukauden päästä. Oli Uimaharjossa Enossa mäntyvaltaista metsää, ja sitä hakattiin lähinnä mäntypylvästä, mäntytukkia ja mäntykuitua. Hakkuohjeet oli hyvin yksinkertaiset. Yläharvennusta eikä kuiturunkoja poisteta yhtään. Ei mitään sen kummempia ohjeita. Pikkusen tein mallileimausta sinne tänne. Tässä on hakkuu menossa. Etualalla on hakattua, harvennettua ja takana on tuosta tiheätä harventamatonta metsää. Ja suuri kertymä hän tässä tulee, kun isoja puita poistetaan. Ja tosiaankin poistettiin myös pölväitä. Tässä on ilmeisesti pylväs, tai sitten siinä on kaksi sahatukkia peräkkäin. Ja jäljelle jäävä metsä näyttää tältä, toinen niistä kahdesta kuviosta. Ja mielestäni tämä on erittäin hyvä metsä esimerkiksi ulkoiluun. Ja lisäksi tämä on taloudellisesti tuottava ja niin edelleen. Sanoisin, että ekosysteemipalvelut ovat säilyneet varsin hyvin tässä hakkussa. Tämä oli ensimmäinen osio ja sitten siirrytään vähän siihen teoreettisempaan osioon, missä on joitakin käppyröitäkin jopa, eli talouteen. No, metsähän kannattaa hakata silloin, jos taloutta ajatellaan, silloin kun se on taloudellisesti hakkukypsä. Ja metsä on hakkukypsä silloin, kun se arvokasvuprosentti tai tarkkaan ottaen sen metsän pääoman tuottoprosentti painuu pysyvästi sen tuottovaatimuksen alapuolelle, joka sillä metsäomistajalla on. Eli se metsä ei enää tuota riittävästi niin paljon kuin se metsäomistaja haluaa. Ja hakku, mikä tehdään, niin se voi olla päätehakku tai harvennus. Ja se, että mikä se järkevä tuottovaatimus on, niin se riippuu siitä, että paljonko se raha tuottaa niin kuin yleensä. Ja näinä aikoinahan tämä korkotaso on alhaalla. Eli sijoitukset tuottaa yleisesti aika vähän ja pankkitilien korot on pieniä ja niin edelleen. Ja rahaa saa lainan halvalla. Ja se tarkoittaa sitä, että näissä taloudellisissa laskelmissa metsissä niin pitäisi käyttää alhaista korkokantaa. Ehkä 2% jotain sinne päin. Ja tämä taas johtaa siihen, että metsiä kannattaisi näinä aikoina kasvattaa pitkään ja pitää tiheinä. Koska se riittävä tuotto, 2%, niin se saavutetaan pitkälle tulevaisuuteen ja myös tiheissä metsissä. Ja sitten kun se korkotaso nousee, niin sitten taloudellisesti viisasta on hakata niitä metsiä enemmän. Eli näinä aikoina niin viisas toimija kasvattelee aika paljon niitä metsiä
Ja sitten kun muualla raha tuottaa hyvin, niin sitten pitäisi hakata enemmän. Tähän liittyy käsite vaihtoehtoiskustannus. Ja se tarkoittaa sitä, että paljonko se pääoma, joka on kiinni siinä puuntuotannossa, tuottaisi muualla. Se on sen puuntuotannon vaihtoehtoiskustannus. Ja periaate on se, että se metsän pitää tuottaa enemmän kuin mikä se sama pääoma tuottaisi jossakin muualla. Jos se metsä tuottaa enemmän, niin silloin se metsä ei ole hakkuukypsä. Sitä on kannattavaa kasvatella edelleen. Ja näinä aikoina on useampia metsiköitä, niin mielekästä kasvattaa edelleen. Ja sama pätee yksittäisiin puihin. Yksittäinen puu on hakkuukypsä, kun sen puun arvokasvuprosentti painuu pysyvästi sen pääoman tuottovaatimuksen alapuolelle. Se puun arvokasvu ei mene mitenkään kauniisti ajan funktiona, vaan siellä tapahtuu tämmöisiä hyppäyksiä, kun yhden tukin puusta tulee kahden tukin puu ja kahden tukin puusta tulee kolmen tukin puu ja niin edelleen. Mutta trendi on kuitenkin varttuneessa puussa se, että se arvokasvu tippuu pikkuhiljaa, kun se puu varttuu. Ja eri puut kasvavat eri tahtia, vaikka ne olisivat samankokoisiakin. Eli ne saavuttaa tämän hakkuukypsyyden, eli rajakoron, ja alittaa sen eri aikoina. Ja oikea hetki poistaa puu on se hetki, jolloin tämä puun arvokasvuprosentti painuu tämän rajankoron alapuolella. Ja tämä tapahtuu eri puilla niin kuin eri aikaa. Ja siitä sitten automaattisesti seuraa, että taloudellisesti optimaalista olisi poistaa niitä puita vähitellen sitä mukaan, kun taloudellinen hakkuukypsyys saavutetaan. Eli metsää pitäisi harventaa. Jos tämmöinen metsä, missä nämä arvokasvut kehittyy tämän kuvan mukaisesti, hakattaisiin tämän pystyviivan osoittamalla hetkellä, niin nämä punaiset puut tai punaisten käyrien edustamat puut, niin ne hakataan liian myöhään. Ne olisi pitänyt jo hakata muutaman vuosi sitten. Ja nämä mustat puut, jos on vielä hyvä arvokasvu, niin ne hakataan liian aikaisin. Ainoastaan tämä vihreä puu hakataan oikealla hetkellä. Eli jos halutaan poistaa puita taloudellisesti optimaalisena ajankohtana, niin niitä pitäisi poistaa vähitellen. Mutta ei niitä tietenkään voi poistaa yksi kerrallaan, vaan pitää saada järkeviä hakkukertymiä. Esimerkiksi 60-100 kuutiometriä per hehtaari. Moni asia vaikuttaa siihen, että onko hakkuu viisaampi päätös kuin avohakku. Esimerkiksi korkokanta ja puitten läpimitti ja niin edelleen. Mutta yksi näistä tekijöistä, mitkä vaikuttaa tähän asiaan, on se, että kuinka harvaksi sen metsän voi harventaa. Ja tässähän on lakiraja esimerkiksi, joka sitä säätelee, mutta sitten on esimerkiksi myrskytuhot. Eli jos metsä harventaa kerralla liian harvaksi, niin siitä seuraa erittäin suuri tuulenkaatojen vaara. Mutta periaate on se, että mitä alhaisempaan tiheyteen metsän saa ja uskaltaa harventaa tai voi harventaa, niin sitä pitempään sitä metsikköä kannattaa harventaa. Mutta jos metsää ei jostakin syystä voi harventaa harvaksi, esimerkiksi myrskytuhojen takia, niin silloin avohakkuusta tulee mielekkäämpi käsittely aikaisemmin, eli pienemmällä läpimitalla. Eli tämäkin vaikuttaa siihen. Jos on kaksi metsikköä, toinen on turvassa tuulituhoilta ja toinen on erittäin alttiilla paikalla, niin ehkä se altis metsikkö niin kannattaisi avohakata ja se turvassa oleva järeä metsikkö niin yläharventaa reippaasti. Toinen tekijä, mikä vaikuttaa asiaan erittäin voimakkaasti, on se, että paljonko siinä metsikössä on vielä kuitukokoista puustua. Tässä laskelmassa sillä tarkoitetaan 8-18 senttistä puustoa. Mitä enemmän sitä sellaista puustoa on siellä metsässä, niin sitä suuremmalla todennäköisyydellä harvennus on optimaalinen päätös, eikä avohakku. Kun metsän tätä hakkutapaa miettii, niin pitää niin kuin ensimmäisenä miettiä sitä, että saako siitä metsästä harventamalla taloudellisesti tuottavan metsän. Ja tilanne on tämä. Sanotaanko aina, jos metsikössä on vähintään 5-4 metriä per hehtaari kuitumittaista puustoa. Silloin yläharvennus on käytännössä varmasti taloudellisesti viisaampi käsittely kuin päätehakku.
ja niiden kuitupuiden lisäksi ne tietenkin jätetään kasvamaan niitä pienimpiä tukkirunkoja, joissa vielä tapahtuu paljon arvosiirtymää. Ja yksi näistä tekijöistä, mitkä vaikuttaa valintaan, on korkokanta. Mitä alhaisempi korko on, niin sitä vähemmän sitä metsää niin kuin on viisasta harventaa, ja se johtaa siihen, että sitä suuremmalla todennäköisyydellä harventaminen on viisaampi päätös kuin avohakkuu. Ja kun korkokanta suurenee, niin yhä useammin päätehakkuu tulee niin kuin viisaammaksi päätökseksi tällaisessa järeässä metsässä, jonka keskiläpimitta on 28 senttiä. Mutta tämäkin riippuu siitä, että kuinka harvaksi se metsä voi hakata. Jos järeän metsän voi tai uskaltaa hakata hyvin harvaksi, niin harventaminen on melkein aina järkevämpi vaihtoehto kuin päätehakku. No sitten tämä, että mitkä puut sieltä metsästä tulee poistaa. No tietenkin isoimmat, mutta otetaan tämä vielä uudestaan. Tässä oikealla ylhäällä kuva, jossa on tämä rajakorko, mitä enemmän sen puun pitää tuottaa arvokasvua, niin kuin suhteellista arvokasvua. Ja tämä sininen taas on tyypillinen arvokasvun kehittyminen tämmöisessä varttuneessa puussa. Se ei ole näin kaunis, kun siinä on niitä arvohyppäyksiä, mutta tietyn rajan jälkeen se rupeaa kuitenkin pienenemään. Ja jos tätä käyrää, tätä ruskeaa suoraa ja sinistä käyrää soveltaa tähän vasemmalla olevan läpimittajakaumaan, niin tästä nyt näkyy, että nämä punaiset läpimittaluokat, niin ne on hakkuukypsiä. Näissä läpimittaluokissa ne puut ei tuota riittävästi suhteellista arvokasvua. Ja sitten taas nämä mustat läpimittaluokat, niin ne ei ole hakkuukypsiä. Eli yläharvennus on tästä tulee. Käytännössä aina tämmöinen taloudellinen optimointi johtaa yläharvennuksiin. Sitten toinen kuva, jonka avulla tätä asiaa voi havainnollistaa. Tässä on yhden kuutiometrin arvon kehitys rinnankorkeusläpimitan funktiona, kun ne puut jaetaan puutavaralajiin optimaalisella tavalla. Ja täällä näkyy näitä arvohyppäyksiä. Männyllä ja kuusella tämä pieni hyppäys täällä 16 sentin, 15 sentin läpimitassa on tämä pikkutukkihyppäys, ja sitten se isompi hyppäys on, kun saadaan ensimmäinen tukki. Täällä toinen hyppäys, seuraava tukki, ja tuolla näkyy vielä, kun saadaan kolmas tukki ja niin edelleen. Ja tästä nyt näkyy aika selvästi, että tämmöisiä 10-15 sentin puita, eli kuiturunkoja, ei kannata missään nimessä hakata milloinkaan, koska nämä on lähellä tämmöistä arvokynnystä, eli metsän jätettynä niiden arvo. Kuutiometriarvo saattaa nelinkertaistua ihan hyppäyksen omaisesti. Eli näissä se pääoma tuottaa kaikkein parhaiten. Ja sitten kun ne puut alkaa olla 30-35 senttisiä, niin sitten puilla ei ole enää odotettavissa tämmöisiä arvohyppäyksiä, ja niiden myymistä voi ruveta jo miettimään. Ja tämäkin niin kun kuvaa, kun sitä miettii, niin johtaa yläharvennukseen. Useimmissa tapauksissa, paitsi sitten jos on semmoinen tilanne, että kaikki puut on näitä 30 senttisiä ja siellä ei ole alikasvasta eikä pieniä puita ollenkaan. Silloin voi olla viisasta tehdä avohakkuu, varsinkin jos ei uskalla harventaa erittäin harvaksi. Tai sitten toisaalta ensiharvennusmetsä, jossa on riukuntumisvaara, niin silloin tämmöinen laatuharvennus, mitä myös tasa-ikäismetsätaloudessa tehdään, niin on hyvin hyvä käsittely myös jatkuvapeitteisessä metsätaloudessa. Ja viimeinen muistaakseni kuva, joka havainnollistaa tätä asiaa, että mitä puita ei kannata myydä ja mitä kannattaa myydä, on yhden rungon arvo läpimitan funktio. Tuollainen 13 senttinen kuiturunku, niin se arvo myytynä on noin 1 euro. Eli ei juuri mitään. Ja sitten taas 35 senttiä, niin kun sen myy, niin sen arvo on 52 euroa. Eli näitä kuiturunkoja pitäisi myydä 52 kappaletta, jotta saisi saman hakkuutulon kuin yhdestä tuollaisesta isosta puusta. Ja tuollaisen kuiturungon arvo on itse asiassa niin mitätön, että sen myymisestä ei saa edes takaisin sen puun tuottamiskustannuksia, jos tämä sattuu olemaan istutettu puu. Eli jokainen puu, joka istutetaan ja myydään kuiturunkona, tuottaa taloudellista tappiota. Eli ei ole mitään mieltä,
istuttaa sellaisia puita, jotka myydään kuitumitassa. Jokainen semmoinen puu niin tuottaa tappioita sille metsänomistajalle. No, metsän käsittelyä tosiaankin voidaan optimoida. Ja tässä on kolme tämmöistä optimointiesimerkkiä. Tämä on tämmöinen tyypillinen, aika yleinen metsikkorakenne, että on järeitä koivuja ja mäntyjä, rauduskoivuja ja mäntyjä ja sitten nuorempaa luontaista kuusta alla. Ja optimaalista tässä olisi hakata heti kaikki koivut ja sitten yläharventaa mäntyä, eikä yhtään kuusta. Mutta monimuotoisuuden takia tietenkään ei kannata aivan kaikkia koivuja hakata, eikä maiseman vuoksi, mutta että optimointilaskelmat neuvoo tämmöiseen käsittelyyn. Ja sitten 10 vuoden päässä pitäisi tulla uudestaan, jossa poistetaan monet loput männyt ja pikkusen yläharvennetaan kuusta. Toinen täällä Pohjois-Karjalassa kaskialueella aika yleinen metsikkorakennetta on koivikkoa ja sen alle on tullut kuusikkoa. Ja kun tätä optimoi tämän käsittelyä, niin se johtaa siihen, että koivua yläharvennetaan heti, mutta ei kuitenkaan kaikkia, koska lakirajat ei täyty. Ja kuuseen ei kosketa. Ja sitten 14 vuoden päästä poistetaan loput koivut, mutta ei poisteta vielä yhtään kuusia. No, käytännössä tietenkin ei poisteta kaikkia koivuja kuitenkaan, vaan jätetään säästöpuita ja maisemapuita. Sitten on erirakenteinen kuusikko läpimitta, joka on täällä alhaalla. No, tämä ei ole yhtään yllättävää tämä, mitä optimointi ehdottaa. Yläharvennus johonkin 12 neliömetriin muistaakseni, ja sitten 14 vuoden päästä tullaan yläharventamaan uudelleen. Eli sitä mukaan, kun alkaa olla niitä hakkukypsiä puita, merkittäviä määriä, niin käydään hakemassa ne pois ja annetaan niiden nuorempien puitten kasvaa. Ja ihan lopuksi tuloksia yhdestä tutkimuksesta, joka käsittelee 43 000 hehtaarin metsäaluetta Itä-Suomessa. Laskelmat on tehty 100 vuodeksi ja tässä on verrattu eri metsähoitomenetelmiä. Tasa-ikäismetsätaloutta alaharvennuksella ja yläharvennuksella, jatkuvaa kasvatusta ja niin sanottua vapaata tyyliä, missä näitä kahta menetelmää saa yhdistellä. Ja kaikissa näissä menetelmissä niin vaadittiin sama tasainen nettotulovirta. Ja tässä on näiden metsähoitomenetelmien tuottamat nettonykyarvot 2, 3 ja 4% korolla, kun maksimoidaan sitä nettonykyarvoa. Ja nämä ovat aika lailla tasaisia, samanlaisia, paitsi että tämä perinteinen tasa-ikäismetsätalous, jossa tehdään alaharvennuksia, erottuu muita heikompana. Nämä kaikki muut on tämmöistä yläharvennusluonteista metsätaloutta, ja ne on niin kuin tämän taloudellisuuden suhteen aika lailla tasaväkisiä. Sitten on hakkuukertymä, ja tulos on suunnilleen sama, paljonko ainespuuta saadaan vuodessa tien varten. Muista erottuu huonompaan suuntaan tasa-ikäismetsätalous, jossa tehdään alaharvennuksia. Ja tämä on se perinteinen metsien käsittelymenetelmä. Eli ei pidä niin kuin pelätä, että puun tarjonta tai puun tuotanto pienenee, kun siirrytään tämmöiseen yläharvennusvoittoiseen metsätalouteen. Ei pienene, vaan se paremminkin suurenee. Kuitupuita saadaan saman verran tai melkein saman verran ja tukkia saadaan enemmän. Ja sitten on tämä hiilitase ja hiilivarastot, joista viime aikoina on puhuttu. Hiilitase tarkoittaa, että paljonko se metsätalous poistaa hiiltä ilmakehästä tonnia per hehtaari vuodessa. Ja tässäkin tämä tasa-ikäismetsätalous, jossa on alaharvennuksia, eli tämä mustapylväs on kaikkein heikoin. Ja se johtuu varmaan aika paljon siitä suuresta kuitupuuosuudesta. Kuitupuulla on paljon huonompi hiilitase kuin tukkipuulla. Ja sitten tämä metsän tuotoskin on jonkin verran huonompi kuin näissä yläharvennusmenetelmissä. Ja hiilivarasto, paljonko siellä metsässä, eli maassa ja tuotteissa ja hakatuissa puissa, sekin on tässä mukana, on hiiltä 100 vuoden päästä. Alkutilanne on tässä vasemmalla. Eniten hiiltä metsässä on silloin, kun käytetään jatkuvaa peitteistä metsätaloutta. Ja nämä muut on aika lailla lähellä toisiaan, paitsi että tässäkin tämä alaharvennus, tasa-ikäismetsätalous on hieman muita heikompi yhdistelmä. Tämä oli tässä.
Kiitoksia. En tiedä, paljonko meni aikaa, mutta toivottavasti ei liikaa. Kiitos. Ja kaikki aika, mikä meni, niin meni kyllä erittäin hyvin. Siis kiitos tosi paljon Timo Pukkala Itä-Suomen yliopistosta, professori. Mun mielestä oli ihan mielettömän kiinnostavaa kuunnella, kun sulla oli sekä toi teoreettinen pohdinta siinä rinnalla, että myös nämä omat, niin kuin sun omat metsät, joissa olet harjoittanut tätä metsätaloutta, niin tämä toi siihen kyllä ainakin mulle niin kuin tosi paljon semmoista käytännön näkökulmaa, että miten se teoria toimii käytännössä. Tosi kiinnostavaa. Kiitos paljon. Mä uskon, että kuulijoille on tullut tässä jonkun verran kysymyksiä ja nyt niitä kysymyksiä ja kommentteja Timolle voi laittaa siellä Mentin puolella. Eli menti.com ja siellä sitten pääsee antamaan kommentteja. Tuossa näkyykin ruudulla numero, se Mentin numero, joka on 3887-9973. Jaha, nyt sen verran sanotaan, että siellä on meillä Mentissä kuitenkin ensin vielä tällainen yksi kysymys, tällainen, mikä oli ehkä suunnittelimme tuohon alkuun, mutta otetaan se nyt. Eli kokeillaan Mentistä vaan sitä toimintaa tässä, että mikä on metsässä parasta juuri nyt, niin voitte vastata siihen kysymykseen ja sitten pääsette eteenpäin siihen kommentteihin Timolle. Ja sillä aikaa, kun kirjoittelette niitä vastauksia sinne, niin mä voitaisiin täällä ottaa muutama kysymys. Mulla tuli mieleen heti sellaisia niin kuin kommenttiluonteisia asioita Timolle. Eli laadun merkityksestä puhuit siinä esityksessä. Ja mikä on itse asiassa tilanne tarkkaan ottaen sahoilla? Kuinka yleistä se on, että laatu ei riitä, sahatavaran laatu? Osaatko sanoa siihen jotun kommentin? No, mulla on semmoinen käsitys, että nämä niin kuin poikkeuksia vielä, mutta että tätä niin kuin sahat tutkii, tekee graduja muun muassa, teettää graduja. Ja se nyt on indikaattori siitä, että vaara on ilmeinen. Ja sitten toisaalta en tiedä, että kuinka suuri osa näistä sahatuista lankuista niin tutkitaan. Eli siellä voi olla tämmöistä kelvotonta tavaraa jo nyt joukossa. Mutta se, että tätä tutkitaan ja selvitetään, niin sehän jo osoittaa, että jossakin ollaan tästä huolissa. Ja sen verran voisi heittää kommenttia tähän, että noin 5 vuotta sitten, kun omassa metsässä tehtiin hakkuuta, niin siellä oli tämmöisiä laadukkaita mäntytukkeja. Ja lähistöllä ollut saha arvosti niitä merkittävästi paremmin kuin yleistukkihinta. Eli käytännössä silloin yleinen tukkihintataso männylle oli 55 euroa kuutio. Ja näistä parhaista mäntytukeista, mitä he halusivat sieltä selkeästi itselleen, niin he olivat valmiita maksamaan yli 90 euroa kuutio. Eli tämä on ihan konkreettinen etu metsänomistajalle pyrkiä siihen laatuun. Ja tuollaisella hintaerolla, niin silloin me liikutaan jo sellaisissa asioissa, että sillä on todellakin merkitystä. Joo, ja mulla on tietoa yhdeltä sahurilta, joka on sahannut näitä mäntyjä, ja hän on saanut 150 euroa per sahattu kuutiometri tällaisesta oksikkaasta nopean kasvavista männystä ja 450 euroa ohutlustosesta ja ohutoksaisesta männystä. Eli noin 3-kertainen hintaero sille sahurille. Tuohon voisi sanoa, ei vielä vaikuta tällä hetkellä tähän metsäomistajan tiliin, mutta että kun tämä tavallaan tämmöinen vaara suurenee, että tuli kelvotonta puuta sen nopean kasvun takia, niin saatetaan mennä siihen, että tämä hinta niin kun selvitetään niissä puukaupoissa. Jollakin sensorilla mitataan se puuaineen tiheys ja sitten metsänomistajille maksetaan niin kun oikeasti sen puun laadun mukaan. Eli semmoinen puu metsänomistaja, joka niin kun kasvattaa tätä nopea kasvusta kuusta, niin se ottaa tietoisen riskin. Riski on se, että aikanaan hän saa sitä sahatukista kehnon hinnan, koska se on liian höttöistä. Jatkuvassa kasvatuksessaan tällaista mahdollisuutta ei ole. Pompataanko nyt sinne Mentin puolelle katsoa, että mitä se metsä merkitsee? Niin, metsässä parasta juuri nyt. Suurimman osan mielestä raikas syysilma. Sitten kakkosena jaetulla kakkostilalla tatit, tulot ja puolukat ja sitten metsästyskin vielä yhdelle vastaajalle.
Hyvä. Mutta seuraavassa Mentin ruudussa sitten voi laittaa niitä kysymyksiä ja kommentteja Timolle. Ja ehkä mä voisin tässä vaiheessa vielä, kun kirjoitatte niitä kommentteja sinne, niin kysyä Timolta sen tai ehkä vielä niin kuin nostaa esille sen, että kun tuossa niin kuin sulla oli niitä optimilaskelmia ja siellä useasti oli se, että poista kaikki koivut ja sä kommentoitkin sitä, että mutta tokihan sinne jätetään koivuja jonkun verran monimuotoisuuden ja maiseman vuoksi. Mutta tää oli mun mielestä jotenkin tosi niin kuin kiinnostavaa, että se tulee näin selkeästi siellä tavallaan sen taloudellisen optimoinnin puolella, että mitä se tuottaa toisaalta, mutta sitten kun mietitään käytännössä sitä metsän käsittelyä, niin sit siinä kuitenkin tasapainotetaan eri näkökulmia, että otetaan sit sitä monimuotoisuuttakin huomioon ja sitten toki näitä virkistysarvoja. Mutta että tämän illan teema oli talous nimenomaan ja sitten siinä nämä tulokset on sitten tällaisia. Mutta haluaisit sitä vielä kommentoida, että miten sä oot itse omissa metsissä sit huomioinut niinku tätä, että tavallaan että kun on se optimaalinen tulos jonkunlaista, niin miten sit vaikka näitä säästöpuita niin oot sinne jättänyt ja minkälaisella periaatteella ja minkälaisella ohjeistuksella sitten sinne hakkuuta suorittavalle taholle? Joo, no tuota yhä niin kuin selvemmin on tavoitteena se, että se säilyisi sekametsänä se metsä. Ja jos on kuusivaltainen metsä, niin se ohje on, että ei poisteta yhtään mäntyä eikä yhtään koivua. Vaikka ne koivut olisivat tämmöisiä hieskoivuja, jotka kohta kuolee, niistä huonolaatuisista hieskoivuistahan ei saa rahaa juuri yhtään. Eli ne ei ole myytyinä kovinkaan arvokkaita. Mutta jos ne jättää sinne metsään, niin ne edistää sen kuusikon taimettumista ja sitten niistä tulee lahopuita. Eli se on halpaa monimuotoisuutta. Ja sitten näillä on tämmöinen metsähygieninen vaikutus näillä lehtipuilla, että ne niin kuin hidastaa maannouseman niin kuin rihmaston leviämistä kuusen juuristosta toisen kuusen juuristoon. Ja sitten niin kuin on semmoinen arvelu, että ne myös kirjanpaineja niin kuin iskeytymistä heikentää. Semmoinen käsitys on aika yleinen. Ja sitten jos ajattelee myrskytuhoja, niin koivu kestää myrskytuhoja noin 10 kertaa paremmin kuin kuusi. Ja mäntykin kestää 3 kertaa paremmin kuin kuusi. Eli jos sinne metsään jättää lehtipuita, sinne reunaan varsinkin, niin ne niin kuin suojaa sitä koko kuusikkoa tuulen kaadoilta, koska ne niin kuin pehmittää sitä tuulen ainetta. Ne on virtaviivastuu ja taipuu ja nostaa sen tuuliprofiilin tavallaan ylemmäksi, suojaa sitä koko kuusikkoa. Eli näiden koivujen hyötyvaikutuksen vaikutukset on moninaiset ja hyödylliset, vaikka se kuutiometrihinta onkin pikkusen pienempi kuin havupuilla ja tukkiosuus. Tätä ette ole vielä kirjoittanut sisälle sinne malliin, tätä koivun tuulen suojavaikutusta. Ei ole, sitä ei ole, mutta koivuhan parantaa kuusten kasvua. Eli se kilpailee kuusen kanssa vähemmän kuin toinen kuusi. On tämmöistä sekametsävaikutusta, koska niiden juuristot esimerkiksi eri syvyyksillä. Koivun juuret on syvemmällä kuin kuusen juuristot. Ja tämä on otettu huomioon näissä kasvumalleissa. Eli jos kasvattaa koivua ja kuusta, niin ne kasvaa paremmin sekametsänä kuin jos olisi kuusikko, puhdas kuusikko ja puhdas koivikko. Eli tämä sekametsä, että ne on sekaisin, niin se tuottaa tämmöistä lisätuotosta. Samalla tavalla mänty ja kuusi on erittäin tuottava yhdistelmä. Männyn juuret on syvemmällä kuin kuusin juuret ja yhdessä ne tuottaa erittäin hyvin. Nämähän kuulostaa aivan loistavilta arviolta ja itse asiassa tämmöinen luonnonmukaisuus ja monimuotoisuus, sehän on just se luonnon perustila. Kyllä. Ja sitten on vielä yksi, mistä nyt puhutaan, on tämä resilienssi, eli metsien sietokyky ja vastustuskyky. Ja sekametsähän on ilman muuta kestävämpi muun muassa siitä syystä, että jos joku puulaji kuolee, vaikka se kuusi kirjanpainaja, niin jääpipähän sitten koivuja ja mäntyjä jäljellä. Eli silti jää metsän jäljellä. Ja se niin kun, ja sinänsä tämmöinen sekametsä sekoitus niin estää sen kuusen niin kun sairastumista. Aivan.
Pitäisikö meidän katsoa, että mitä sinne mentiin on löytynyt, minkälaisia kysymyksiä sinne on pölähtänyt? Mä oon ihan sata varma, että siellä on aika paljon tavaraa. Katsotaanpas. No niin. Onko taloudellista eroa jatkuvan kasvatuksen kannattavuudessa Pohjois- ja Etelä-Suomen välillä suhteessa jaksolliseen kasvatukseen? Aika selkeä kysymys. Mitä sanot? No kyllä siinä on Pohjois-Suomen hyväksi. Eli se puun tuotos on pohjoisessa hyvin paljon pienempi kuin etelässä, mutta viljelykustannukset ei ole samassa suhteessa pienempiä. Ja sitten se takaisinmaksuaika on myös pohjoisessa pienempi. Ja tämä johtaa siihen, että pohjoisessa ei voi investoida siihen tämmöisen viljelymetsän perustamiseen käytännössä juuri yhtään. Eli pienelläkin korolla niin siellä tulee negatiivisia nettonykyarvoja. Ihan se puun hitaan kasvu ja pienen tuotoksen takia. Eli on tämmöinen nollaraja, joka on sitä etelämpänä, mitä suurempi tämä korkovaatimus on. Jos korkovaatimus on 5%, niin viljelymetsätalous ei kannata missään päin Suomeen. Eli metsät ei tuota sille viljelyinvestoinnille tämmöistä korkoa kuin aivan poikkeustapauksissa. Ja Pohjois-Suomessa se rajakorko on ehkä 1%. Sanopas vielä käytännössä, että minkä verran on kiertoajassa tai kasvuajoissa eroa, verrataan vaikka Sodankylän korkeutta ja sitten Jyväskylää, tai otetaan vielä vähän etelämmässä vaikka Lahden korkeutta? No olisiko Männyllä, niin pohjoisessa se Sodankylä 150 vuotta, että se on hyvän kokoisia, ja Lahdessa 80 vuotta. Jussi voi tietää paremmin. Joo, kiitoksia. Katsotaan, mitä muita kysymyksiä meille on tullut. 60-vuotias yksisukupolvinen kuusikko, onko muita järkeviä vaihtoehtoja kuin päätehakkuu 10-20 vuoden sisällä? Hyvin konkreettinen kysymys. No jos se on tämmöinen tosiaankin tuulelta suojattu sijainti, niin silloin harvaksi harventaminen on taloudellisesti parempi vaihtoehto, jos ei ole tätä tuulenkaatojen vaaraa. Silloinhan vältytään siltä viljelykustannukselta ja se metsä melko varmasti uudistuu luontaisesti. Eli aina jos ei ole tämmöistä mitään minimipohjapinta-alaa ja jos se metsä uudistuu luontaisesti, niin järeissäkin metsissä niin harventaminen on taloudellisesti edullisempaa, koska sen jäävän puuston määrä voi jättää pieneksi ja sitten vältytään tältä isolta uudistamiskustannukselta. Mutta jos ei ole tämmöistä vaihtoehtoa, että hyvin harvaksi hakkaaminen tulee kysymykseen, niin silloin saattaa olla viisasta tehdä se yksi päätehakku ja toimia sitten seuraavassa puusukupolvessa viisaammin niin, että ei tarvitsisi päätehakata. Eli yksi päätehakku ei tarkoita sitä, että olisi siirrytty tasaikäismetsätalouteen, vaan se tarkoittaa, että kun on tehty aikaisemmin epäviisaita ratkaisuja, niin pitää tehdä vielä yksi tämmöinen huono ratkaisu. Sanopas Timo vielä, että minkälaista uudistamiskustannusta per hehtaari olette käyttänyt noissa laskelmissa? Tai mitä sä yleensä niin kuin näkisit, että se on keskimäärin? Osmo Palosaari sanoi, että saattaa olla jopa 2000 euroa per hehtaari tämä uudistamiskustannus. Joo, kyllä se 2000 alkaa olla minimi näiden kuusikoiden uudistamisessa. Ja sittenhän, jos on näitä lehtomaisia kankaita, joihin tulee vatukkoa ja muuta, niin sitten sehän on 400 euroa jokainen ruohouskerta vielä lisää, jotta saattaa olla pari kolme kappaletta. Jos haluaa, että ne kuusit pysyy elossa, niin saattaa olla 3000 euroa per hehtaari. Ja lasketaanpa sille 3000 euron kustannukselle sitten sopiva korko, niin ollaankin aika lukemissa. Niin kyllä. Sitä jos istuttaa 2000 tainta, niin sehän on jo 1,5 euroa ilman korkoa se kustannus puuta kohti. Ja sitten kun siitä kuitupuusta, jonka myy, saa 1 euron, niin se tuottaa jo 50 senttiä tappiota. Ja sitten kun siihen laskee koron, niin se tappio on 3-4 euroa per puu.
minkä kuitupuita tuottava istutusmetsätalous aiheuttaa. Ja tämä sun kuva euron puu vastaan sitten se 52 euron puu oli kyllä aika pysäyttävä, ja se on mun mielestä sellainen kysymys, mitä kannattaa niin kuin oikeasti pysähtyä miettimään, kun kulkee tuolla metsässä, että tämän kokoinen puu on 1 euron arvoinen. Huhhuh, se on todellakin näin. Katsotaan, mitä muita on kysytty. Saadaanko menti näkyville? No niin. No, täällä on ainakin kysymys suoalueiden puuston käsittelystä ja vesistöistä. Mikä käsittelymenetelmistä on suositeltavin? No, nykyisinhän lukeekin on aika vahvasti sillä kannalla, että ei enää avohakkuita suolla, koska avohakku johtaa siihen, että pitää tehdä kunnostusojitus. Ja kunnostusojituksista sitten seuraa monenlaista haittaa. Tulee näitä kiintoainepäästöjä vesistöihin ja sitten myös ravinnepäästöjä. Ja sitten se niin sanottu hapeellinen turvekerros, niin se paksunee. Ja koko hapeellinen turvekerros on lahoaa pikkuhiljaa ja aiheuttaa hiilidioksidipäästöjä. Ja näistä syistä sitten niin pitäisi olla kaikki, niin kuin yrittää olla kaikin tavoin niitä ojia kaivamatta ja yrittää säätää sitä pohjaveden korkeutta sen puuston määrän avulla. Ja semmoinen nyrkkisääntö on, että 100 kuutiometriä per hehtaari on riittävä. Ja se ihanteellinen pohjaveden syvyys on noin 30 senttiä. Jos se pohjavesi on ylempänä, niin silloin on vaarassa, että se aiheutuu metaanipäästöjä. Ja metaani on 25-35 kertaa haitallisen kasvihuonekaasu kuin hiilidioksidi. Ja jos se taas on liian syvällä se pohjavesi, niin silloin sitä hajoavaa turvetta on enemmän. Hiilipäästöt suurenee. Mä kysyn tähän Timo väliin vielä, että onko sulla käsitystä siitä, että minkä suuruusluokan asioista puhutaan silloin, kun lasketaan avohakkuiden maanmuokkauksen ja ojitusten uusimisten aiheuttamat hiilipäästöt? Jos sitä vertaa johonkin, niin onko jotain kiinnekohtaa, liikenne tai muu, että mikä on sun käsitys siitä? No en tällä tavalla ole, kun en tiedä, ei ole hajuakaan liikenteen päästöistä. Jätänpä vastaamatta. Ja näistä soistahan voisi sanoa sen verran, että nehän on aina huonompia ilmaston kannalta kuin kivennäismaat, koska se turve hajoaa koko sen ajan, kun sitä turvetta on jäljellä. Eli tässä mielessä niin tämä soitten ojittaminen, jos pelkästään ilmastoa ajattelee, niin se on ollut virhe, mutta ei sitä tällä tavalla, kun eihän sitä silloin tiedetty, eikä kukaan ollut silloin aikanaan neuvomassa, niin kannata jälkikäteen tuomita. Juuri näin. Siellä taisi olla mentissä kysymys. Muistan alun siitä, että mistä kaupunkilainen metsänomistaja voi, loppuen muista. Se on siellä vähän alempana. Mistä kaupunkilainen metsänomistaja osaa sanoa, että saako omista kuvioista jatkuvan kasvatuksen metsiä? Erittäin hyvä kysymys siinä mielessä, että miten niin kuin, tavallaan käytännön metsänomistaja, niin miten voi lähestyä tätä asiaa, että sitten kun kiinnostaa miettiä niitä eri käsittelytapoja, niin miten kannattaa lähestyä? No, soitetaan Jussi Saariselle. Jos ei vastaa, niin sitten soitetaan Aleksi Vihoselle Arvometsää, ja joka sekä ei vastaa, niin soitetaan Erno Lehdolle Innofori. On näitä yrityksiä. Tai sitten tälle Osmo Palosaarelle. Nää kyllä kertoo. Aivan totta. Siinä tuli kolme metsäpalveluyritystä, jotka auttaa näissä asioissa. Eli Arvometsä, Innofor ja Metsäpalvelu Hollanti. Niin näistä ainakin saa. Joo, ja sitten Silmo, metsätietopalvelu Silmo. Aivan totta. Ja sitten esimerkiksi täällä Pohjois-Karjalassa on tämmöinen kuin Metsäkarelia, joka on enemmänkin tämmöinen korjuuyritys, mutta että tekee hyvin paljon näitä jatkuvan kasvatuksen hakkuita. Näitä alkaa olla enemmän ja enemmän. Kiinnostus jatkuvaa kasvatusta kohtaan on noussut koko ajan, ja se on johtanut siihen, että aika monet yritykset lähtee muuttamaan näitä toimintalinjojaan, ja se mikä on ollut viime aikoina äärettömän mielenkiintoista huomata, että myös metsänhoitoyhdistykset haluavat perehtyä tähän asiaan paremmin. Ja sielläkin alkaa
saattaisiko tuuli kääntymään. Mutta katsotaan vielä, oliko vielä siellä kysymyksissä sellaisia, mitä pitäisi pongata esiin? Siellä on kyllä tosi paljon kysymyksiä, ei ehkä ihan kaikkia kerätä tänään käydä läpi, mutta katsotaan. Siellä on jatkoehdotuksia. No tuolla olisi tuollainen monimuotoisuus, jos pikkasen alaspäin kelaa, että haluan metsässäni edistää luonnon monimuotoisuutta monin eri tavoin. Esimerkiksi eri-ikäistä lahopuuta jättäen. Voidaanko jotenkin mallintaa, minkä verran tämä minulle ikään kuin maksaa? Hän tekee sen joka tapauksessa, mutta silti hyvä tietää, että paljon maksaa. Joo, ja niin teen minäkin joka tapauksessa. No, haavat jos esimerkiksi jättää, niin kun ne tulisi jättää, niin se talouden menetys on hyvin pieni, kun eihän niistä saa kuin 10 euroa kuutiometri. Ja sitten on huonolaatuiset hieskoivut. Niissäkään ei käytännössä menetä mitään. Mutta että kannattaisi jättää joitakin hyvälaatuisia isoja mäntyjä ja kuusia, vaikka niistä saisi myytäessä rahaa, koska nämä tuottaa hyvälaatuisia jälkeläisiä, nämä tämmöiset mäntyjen ja kuusien valioyksilöt. Ja onhan ne komennäköisiä, ne lisää maisema-arvoja, vaikka ne pikkusen taloudellista tappiota aiheuttaakin. Eli ne takaa sen, että se tuottaa, niin kun sinne syntyy sille paikalle sopeutuneita hyvälaatuisia jälkeläisiä. Eli pitkällä tähtäyksellä tämmöinenkin uhraus on perusteltu. Ja sitten jos on hankalassa paikassa, joku puu on kivinen tai jossakin muualla, niin semmoisenhan voi jättää hyvin kasvamaan, koska sen korjaaminen hankalasta paikasta on kallista. Tai jos puun poistaminen vaurioittaa muita puita, niin sekin on tavallaan, kun se jättää poistamatta, niin se on pikkusen halvempaa, kun nämä vauriot vältetään. Eli tämmöinen viisas suojelu, niin se ei aiheuta kovinkaan suuria taloudellisia menetyksiä. Voisiko sitä tiivistää jotenkin niin, että tavallaan sen voi laskea tuollain teoreettisesti sen hinnan, että paljonko tuollaisen hyvälaatuisen puun jättäminen maksaa, mutta sitten toisaalta sieltä tulee pitkällä tähtäimellä niin myös taloudellista jotain hyötyä, joka ei välttämättä kompensoi sitä saamatta jäänyttä tuloa, mutta jonkun verran kuitenkin. Eli tavallaan kuitenkin sitä monimuotoisuutta, kun halutaan suojella, niin sitten se ei ehkä kuitenkaan ihan ole niin suoraviivainen se laskutoimitus. Niin kyllä, sen tosiaan voi laskea, kyllä. Mutta että käytännössä se varmaan se kustannus on halvempi kuin mitä ne laskelmat osoittaa. Kun nämä laskelmat eivät ota kaikkia tämmöisiä huomioita, että onko se puu hankalassa paikassa tai huonolaatuinen tai muuta, joka jätetään. Ja sitten nämä muut hyödyt, niin nehän saattaa olla monin verroin suurempia kuin se taloudellinen menetys, jota näistä säästetyistä puista saadaan. Vaikka sitä arvoa ei voikaan mitata. Niin se, että ei voi mitata, niin se ei tarkoita, että sitä arvoa ei olisi. Vaan se saattaa olla hyvin suuri. Tämmöinen ei-mitattava arvo. Juuri näin. Ja mä olisin sitä mieltä, että jokaisen metsänomistajan kannattaa miettiä tykönään, että minkälaiset on ne asiat, jotka ovat just mulle tärkeitä. Että onko se rahallinen tuotto, ympäristöarvot, monimuotoisuus, mitä ikinä niitä arvoja onkaan. Voi olla, että on niitä matkailuarvoja ja muita arvoja. Et pistää ne kaikki vaakakuppiin. Ja me ollaan varmaan jossain vaiheessa semmoisessa tilanteessa, että me oikeasti aletaan laskemaan näitä arvostuksia vähän eri tavoilla. Et meidän kannattaa miettiä valtiollisellakin taholla sitä, että minkälainen on se matkailullinen arvo metsässä, jossa voidaan kulkea. Minkälainen on se maisemallinen arvo ylipäätään maisemassa. Tämä on tämmöistä taloudellista resilienssiä tämä, että jos metsät on monimuotoisia, niin näitä taloudellisia mahdollisuuksiakin on enemmän kuin jos nämä metsät olisivat tämmöisiä tasakokoisia monikulttuureita. Taitaa olla vissiin aika siirtyä eteenpäin. Tehdäänkö niin, että palataan vielä koko homman lopuksi näihin kysymyksiin? Sieltä varmaan saattaa tulla vielä lisää, ja mullakin on tuossa vielä korvan takana pari, jotka tekee mieli esittää. Mutta nyt olisi hyvä hetki ottaa lauteille mukaan keskusteluun Jussi Saarinen yhteismetsätuohesta. Ja Jussihan on meille monelle varmaan jo tuttu monessa mielessä, mutta tosiaankin niin Jussi on... Oikeastaan, mitäs minä tässä selitän? Antaa Jussin kehua itse itsensä, että tervetuloa keskusteluun mukaan, Jussi Saarinen.
Kiitos. Ilmeisesti kuuluu ihan hyvin sinne. Ja tosiaan Jussi Saarinen olen minä, metsänhoitaja koulutukseltani ja monellakin saralla sitten pitkään jo työskennellyt nimenomaan jatkuvan kasvatuksen parissa. Ja hetki pieni, täällä joku yrittää häiritä mua puhelulla, laittaa se pois. Tällä kertaa sitten puhun enimmäkseen nyt yhteismetsätuohen puolesta ja toiminnasta. Ja tosiaan on Tuohessa perustaja, jäsen ja on sitten toiminut 2015 lähtien, kun yhteismetsä on perustettu, niin hoitokunnan puheenjohtajana ja käytännössä pitkälti vastannut sitten muun hoitokunnan kanssa toiminnasta. Ja Tuohesta sen verran, että me ollaan noin 630 hehtaarin yhteismetsä erikoistunut jatkuvaan kasvatukseen, eli me ei tehdä avohakkuita ollenkaan, ja osakkaita meillä on noin 70, ja meillä on sitten palstoja muutamia eri keskittymiä eri puolilla Suomea, eli ihan eteläisestä Suomesta tuonne Pohjois-Pohjanmaalle asti. Se lyhykäisyydessään ehkä Tuohesta, ja varmaan voitaisiin mennä niin kuin keskustelemalla ja kysymällä eteenpäin. Joo, oikein hyvä. Kerrotko vielä, miten siihen yhteismetsätuoheen voi liittyä? Kuka voi liittyä ja millä lailla käytännössä? Joo, tuohen osakkaaksi voi liittyä oikeastaan kolmella tavalla. Eli jos ei ole omaa metsää, minkä haluaa liittää yhteismetsään, se on niin kuin se perinteinen tapa liittyä yhteismetsään. Niin silloin on mahdollista sitten ihan sijoittamalla meidän metsähankintoihin niin liittyy osakkaaksi. Ja sitten tosiaan se toinen vaihtoehto, tämä perinteinen, jos on vaikka etämetsäomistaja ja haluaa kuitenkin jatkaa metsän omistamista, mutta vaivattomammin, niin silloin yhteismetsään liittyminen on ihan vartoitettava vaihtoehto. Eli yhteismetsä silloin pyörittää sitä käytännön metsätaloutta ja osakas voi sitten olla aktiivinen tai passi. Sanoppas Jussi, että onko se nyt oikeasti taloudellista toimintaa vai vihertävä suojeluinnostusta vai ideologista toimintaa? Että mites se on mennyt? Tuohen osalla ehkä sanoisin, että sekä että meidän metsänhoidolla niin pystytään sekä tuottamaan osakkaille tuottoa että sitten ylläpitämään metsiä, jossa muut käyttöarvot ja luontoarvot korkealla tasolla, eli jatkuva peitteisyys, niin se mahdollistaa noin kaikki tavoitteet. Me ollaan niin lähtökohtaisesti monitavoitteinen yhteismetsä, eli ei me haeta niin viimeistä euroa, vaan myös muilla arvoilla on painoa. Toki se taloudellinen tuotto on, niin kun puhutaan, että ihmiset tekee sijoituksia ja näin, niin kyllähän se on sitten kuitenkin tosi tärkeä. Ja niin kun puhutaan metsätaloudesta, niin se on metsätaloutta. Et sitten, toki ehkä vielä suojelu lisänä se, että suojeluhan voi myös olla monesti se kannattavin vaihtoehto. Eli kyllä mekin ollaan perustettu, aina kun on hyvä kohde ja saadaan järkeviä tarjouksia, niin me on perustettu siis näitä korvausta vastaan suojelualueita. Ja monesti niissä on sitten, ainakin ne mitä on hyväksytty, niin niissä on ollut se tuotto suojelemalla parempi kuin millään metsätalouden harjoittamisella. Eli vahvasti se, että me yhdistetään suojelua, keskitetään se kaikista arvokkaimpiin kohteisiin ja sitten niiden ympärillä harjoitetaan sitten jatkuvan kasvatuksen hoitoa. Eli se täydentää sitten vielä sitä tai lisää suojeluarvoa, että se ympäristössä ei nyt metsä sinne. Joo, voisin kuvitella, että tämä on aika monen metsänomistajan ja muunkin kansalaisen näkökulmasta niin kuin semmoinen tosi hyvä kombo, että monet tykkää siitä tai arvostaa niin kuin eri ominaisuuksia siinä metsässä ja eri hyötyjä. Että metsänomistajatutkimuksenkin mukaan, niin kyllähän ne monitavoitteiset metsänomistajat on iso ryhmä. Mutta
Kerrotko vielä Jussi, että miten sä arvioisit, että jos niitä teidän metsiä olisi käsitelty jaksollisen kasvatuksen keinoin, eli niin kuin alaharvennuksin ja sitten niin kuin avohakkuisiin tähdäten, niin miten se olisi vaikuttanut siihen talouspuoleen teidän yhteismetsässä? Laaja kysymys. Ja alkuun kerron, että en kerro. Koska ja perustelu on se, että me ei varsinaisesti olla tehty siis tasa-ikäisen viljelymallin metsäsuunnitelmia meidän kaikille palstoille, mikä olisi sitten se oikea tapa niin kuin vertailla sen tuottamaa kassavirran nykyarvoa versus sitten meidän hoidon mukaista nykyarvoa eri korkokannoilla. Se olisi niin kuin se kannattavuusvertailu tämmöisessä niin kuin tapausvertailussa, että otettaisiin ihan meidän kymmenet palstat ja laskettaisiin. Mutta sen sijaan niin ne meidän metsänhoidon valinnat ja eri hakkuutapavalinnat niin kuin palstoilla ja kuviokohtaisesti, jopa puuryhmäkohtaisesti, niin ne perustuu siis yleiseen tietoon siitä että mitkä tekijät vaikuttaa eri hakkuutapojen ja käsittelyketjujen kannattavuuteen ja niiden pohjalta me sitten valitaan paras tai ainakin riittävän hyvä, jos on kohde, jossa ei kuitenkaan lähdetä tekemään ehkä laskennallisesti välttämättä sitä ihan laskennallisesti raasti kannattavinta hakkuuta, koska siinä voi olla jotain vaikka riskejä, mitä ei laskelma huomioi, että sitten sinne voi olla jotain muita tekijöitä, mistä syystä kannattaa valita joku toinen käsittelyketju. Mutta tuossahan tuli oikeastaan Timo Pukkalalta jo melkoinen paketti hyviä havainnollistavia esimerkkejä ja selkeitä niin kuin päätekijöitä, mitkä piirtää niin kuin hyvin selvän kuvan siitä, että miten päästään kannattavimpiin hakkuutapoihin. Siinä on niin kuin muutamat ne ohjenuoret, eli kannattaa miettiä sitä erikokoisten puiden arvoa ja tuottoa ja miettiä sen pohjalta, että mitä puita hakkuissa poistetaan ja miten tehdään kasvamaan. Ja näin me nimenomaan, se on niin kuin se ohjenuora, mitä sitten soveltamalla erityyppisiin puustoihin, niin päästään lähelle sitä optimia, vaikka ei koskaan käytännössä ihan laskennalliseen optimiin välttämättä. Ja ehkä nyt sieltä poimintana, mitä itsekin tuossa vähän ennalta ajattelin niin kuin havainnollista, että jos se kuitupuun arvo tosiaan on sitten euron 2 per puu, ja sitten kun se 5 vuotta antaa kasvaa, niin se arvo nousee vaikka 500%, niin kukaan osakkeenomistaja ei, jos se tietää, että suht varmasti tämä osakkeen arvo nousee 500% 5 vuodessa, niin kukaan ei niin kuin myy sitä siinä vaiheessa. Et osakkeissahan tietenkin, jos on riskisijoitus, niin se voi olla, että se ei sitten toteudukaan. Metsä on niin kuin hieno siitä, että se on aika varma, että se toteutuu, jolloin se on ihan selvää, että niitä kannattaa minimoida semmoisten puiden myyntiä tosi vähäarvoisina ja sitten sen jälkeenkin niin edelleen se tuotto on sitten niin kuin varsinkin semmoisella korkotasolla, mikä metsätaloudessa on perusteltu ja ehkä tällä hetkellä korkotasojen näkökulmasta ylipäänsä, niin puita kannattaa kasvattaa vähintään 3 tukin puuksi. Tietyissä tapauksissa ehkä järeimmiksikin, varsinkin jos on mahdollisuus kasvattaa sitä puustoa harvempana ja samalla metsä uudistuu ilmaiseksi, niin kuin Timo tuossa esitteli. Eli yleiset tulokset eri julkaisuissa ja myös ihan tämmöiset niin kuin yleiset lainalaisuudet, mitkä on vain laskennallisia, niin ne kertoo sen, että mahdollisimman moni puu kannattaa kasvattaa tukkipuuksi. Sitten siitä on johdettavissa se, ja siis siihen päästään sillä tavalla, että yläharvennetaan metsää toistuvasti, otetaan niitä kypsiä puuta pois, annetaan pienemmille tilaa järeytyä taas sitten uusiksi tukkipuiksi. Eli toistuvia yläharvennuksia ja,
Ja sitten samalla siinä on vielä se hienous, että kun metsää sopivasti väljennetään, niin sinne syntyy hyvät olosuhteet taimettumiselle, jolloin saadaan siinä käytännössä ilmaiseksi niin kuin kertymään uusia puita sinne alle. Ja tämä sitten taas tämän kautta voidaan välttyä sitten niiltä raskaalta kustannuksilta, mitkä liittyy sitten siihen keinolliseen niin kuin viljelyllä uudistamiseen. Ja oikeastaan sitten niin kuin se kannattavuusero riippuu nimenomaan siitä lähtötilanteesta, että minkälaisen jonkun metsätilan, mitä puustoja sieltä löytyy. Että jos ne on kasvatusmetsiä, eli siellä on paljon vielä niitä kuiturunkoja ja keskenkasvuisia puita, niin silloin yläharvennus johtaa yleisesti selvästi parempaan kannattavuuteen. Voidaan puhua 10% verrattuna tähän niin kuin edelleen vallitsevaan alaharvennus- plus avohakkuumalliin. Sitten kun mennään järeempiin puustoihin, eli ns. Uudistuskypsät puustot, niin silloin se kannattavuusero pienenee ja se voi hyvin järeessä metsässä olla, että avohakkuulla päästään 10% parempaan kannattavuuteen. Eli mutta nyt palataan siihen alkuperäiseen kysymykseen, että mites tuohon metsissä? No meillä niin kuin metsärakenne on semmoinen, että meidän metsistä 3/4 on kasvatusmetsävaiheessa, eli nuoria tai varttuneet kasvatusmetsiä, jolloin on niin kuin ilmiselvää, että me päästään parempaan kannattavuuteen sillä, että me yläharvennetaan niitä metsiä eikä avohakata niitä vielä hyvän arvokasvupotentiaalin puita. Että ton verran voi kertoa ja ehkä vielä tuollaisen, mitä tuossa vielä katoin ihan vartavasten, niin meidän niin metsäsuunnitelmassa tällä hetkellä, niin se suhteellinen arvokasvu meidän nykyiselle puustolle, se nykyiselle arvolle on noin 5%, mikä on ihan kohtuu hyvä. Ja edelleenkään me ollaan tehty pikemminkin niin kuin maltillisella hakkuuvoimakkuudella hakkuut ja mieluummin niin kuin riskejä minimoiden ja mieluummin niin kuin vaiheittain väljentämällä, kun välttämättä niitä kaikista niin kuin laskennallisesti kannattavimpia ja voimakkaimpia hakkuita, mitkä sitten saattaa aiheuttaa myös riskejä ja niiden toteutumista. Pitkä vastaus. Niinpä, mutta tosi kiinnostavaa ja perusteellinen. Ja jotenkin tuosta nyt vielä jäi niin kuin mieleen, Tommi, mitä ihan lopussa sivusit ja mitä Timonkin kanssa äsken puhuttiin, että siinähän on sitten kuitenkin aika iso asia se, tai että se on myös taloudellinen kysymys, että niitä riskejä vältetään. Vaikka niitä ei tyypillisissä laskutavoissa ja tällaisissa optimointimalleissa välttämättä oteta huomioon, mutta sehän on myös taloudellinen kysymys, että vältetään monenlaisia riskejä pitämällä ne metsät monimuotoisina ja sillä lailla tuhoille tyypillisesti vastustuskykyisempinä. Mutta Sampo jatkanee tästä. Mulla on tullut kysymyksiä tämmöisiltä sijoittajilta, jotka etsii itsellensä vastuullisia sijoituskohteita. Ja tästä tietysti viriää semmoinen kysymys, että minkälaisella panoksella pääsee käytännössä mukaan? Tuohen osalta me ollaan päätetty jo alkuvaiheessa, että 10 000 euroa on niin kuin minimisijoitus per osakas. Että siitä ylöspäin ja erilaisilla summilla sitten on osakkaita mukana. Entäs jos omat metsät haluaa liittää, niin minkä kokoinen pitäisi olla metsäomaisuus, että tuohen kanssa lähdetään neuvottelemaan? Tai että no tuohen lähtee neuvottelemaan? Ehkä nyt yleisesti niin semmoinen 10 hehtaaria olisi ehkä semmoinen mielekäs kokonaisuus, että lähtökohta olisi kuitenkin se, että sitä yksittäistäkin palstaa, jos se on vaikka erillään muista meidän kohteista, niin sitäkin pystytään mielekkäästi niin kuin omana yksikkönä hoitamaan ja puuta korjaamaan. Et sitten jos puhutaan ihan parin hehtaarin metsistä, niin ne on niin kuin haastavia sitten niin kuin kaikista näkökulmista ja voi olla mielekkäämpää sitten vaikka on tässä sen metsän olla muuna metsänä kuin ihan talousmetsänä. Semmoinen kysymys nousee vielä tässä mieleen, että miten te oikein käytännössä hoidatte sen metsien hoitamisen, kun teillä on kuitenkin eri puolilla Suomea niitä metsiä. Että kerro vähän siitä, että miten se käytännössä sujuu. No meillä on sitten alueellisia suunnittelijoita, jotka
on siinä lähellä käytännössä sitten eri alueiden metsiä, eli sillä tavalla ei ole käytännössä ole merkitystä, että missä se metsä on, kunhan siinä on osaava tekijä niin kuin järkevällä etäisyydellä. Että jatkuvassa kasvatuksessa on sekin etu ihan käytännön järjestelyjen näkökulmasta verrattuna viljelymetsätalouteen, että se on huomattavasti passiivisempaa kuin tämä tavanomainen, jossa on hirveästi hoitotoimenpiteitä. Eli monesti ihmisillä on se mielikuva, että jos omistaa metsää, niin silloin sitä pitää, niin kuin se pitää suurin piirtein koko ajan olla hoitamassa ja tekemässä. Mutta meidän lähtökohta on enemmän se, että me tehdään hakkuut niin, että se metsän olosuhteet pysyy hyvinä ja se hoitaa ikään kuin mahdollisimman pitkälle itse itsensä. Toki on taimikoita, on paikkoja, missä joutuu myös hoitotoimenpiteitä tekemään, mutta varsinkin ajan myötä, kun menetellään järkevästi, niin ne vähenee niin kuin murto-osan siitä, mitä tavanomaisessa. Eli silloin metsä voi periaatteessa, toki siellä on hyvä käydä katsomassa myrskytuhot ja muut, mutta se on niin kuin hyvin kevyellä hallinnoimisella hoituu verrattuna tämmöinen intensiivisempi hoitometsätalous. Just näin, ja tuosta heti maalaisjärjellä ymmärtää sen, että kun siellä ei tarvitse tehdä niitä toimenpiteitä paljon, niin silloin se on huomattavan paljon helppokuormaisempaa. Hei, kiitoksia tässä vaiheessa. Nyt menkää ihmiset kirjoittamaan sinne Mentiin kysymyksiä Jussille, ja voi olla, että sinne voi heittää vielä Timollekin, mutta annetaan pikkasen kirjoitusaikaa. Me katsotaan sillä aikaa yksi pieni videopätkä Osmo Palosaaren kommenttia kohteesta, jossa uudistetaan kuivaa mäntykangasta. Ja se on aika usein sellainen kysymys, johon törmätään, kun keskustellaan jatkuvan kasvatuksen soveltuvuudesta. Pistetään video pyöriin. Yläharventtansa pitää olla yhtä tärkeä asia se seuraava 10 vuoden hakku, ja sen takia sitä pitää olla tätä runkkua sitä jäljellä niin paljon, että sillä on sitä, mihin niitä kuutiota kertyy. Että totta kai mitä vähemmän runkoja, niin sen pienempihän se on sitten seuraavassa hakku se tili. Että kyllä me on sitä puntaroitu, että siinä kannattaa niin optimoida, että mitä sieltä hakata ja minkälaiseen pohjapinta-alla. Niin tämäkin on aikaisemmin harvennettu meidän toimesta 11 vuotta sitten. Eli se on nyt 11 vuoden aikana 2 kertaa harvennettu. Meillä on niinku semmoinen nyrkkisääntö, kun me yläharvennetta, niin me otetaan niinku rinnan korkuselta yli 22 senttiset puut pääsääntöisesti pois, mutta sitten jätetään aivan sen takia mäntyä ja kuusta isompaakin aivan sen luontaisen siementämisen takia. Ja mites vaatiiko se taimettuminen jotain lisätoimenpiteitä siinä sitten, että sinne tarttuu? Ei, nämähän on kumminkin sillä lailla, nämä kuivat kankaat on sillä lailla niin ohukuntaisia ja näyttää olevan sillä lailla, että kesäkorjuu on näissä hyvää. Että se riittää aika paljon sekin, että hakkuukone kulkee tuolla ohuen kuntan päällä, niin se rikkoo sitä maapohjaa sen verran, että siihen sieme tarttuu ja se alkaa kasvamaan siinä. Mutta kyllähän se tosi, että se ottaa että kuusta sitten herkemmin kumminkin, että se mänty on sillä niin vaikeampi saada niin pysymään. Mutta kyllä se niin tässä, mitä se niin läpi lasketaan, tästä on otettu semmoinen 80 kiintokuutiota puuta hehtaarilta ja jäljelle jäävä puusto on semmoinen 120 kiintokuutiota. Ja tässäkin näkyy sitten se, että sillähän olisi ollut tukkirunkoja ottaa vaikka kuin paljon. Mutta kun ne on niitä välikkorunkoja, mitkä on sitten 10 vuoden päästä sitten niin sitä kaikkein kalleinta tukkiainesta, niin siihen ei kerta kaikkiaan sen takia kosketa, että me pyritään pitämään pikkusen niin tihiempänä nämä. Tiedetään, että tämä on vuodesta 1947 ollut jatkuvassa kasvatuksessa. Niin tänne ei ole ikipäivänä markka-aikana markkaa nakattu, eikä euroaikana euroa nakattu uuden metän syntymisen, että se on kaikki tullut täysin tästä luontaisesta aineksesta. Ja
että kyllä se niin näiden kahden tilaa kokemus niin pitkältä ajalta, miten on nähnyt niin näiden kasvavan niin jatkuvana kasvatuksena, niin se on ilman muuta vaikuttanut minun mielipiteisiin. Että, ei ole järkiä semmoisia kohteita pitää tasa-ikäisenä, missä on mahdollisuus luontaiseen ja jatkuvan kasvatukseen. Että kyllä mä näkisin sen asian niin. Joo. Katsotaan sitten Jussille tulleita kommentteja sieltä Mentin puolelta. Jaha, kuinka suuri iäkäs kuusikkoala on taloudellisesti kannattava, on harventaa jatkuvan kasvatuksen menetelmällä? Nyt menen ehkä ihan tolkkua. Saat sen, Jussi, mitä tässä halutaan sulta kysyä. No, viittaisiko toi sitten vähän samantyyppiseen kysymykseen kuin mitä tuossa aiemmin oli, että jos on vanhempi tai järeempi metsä, niin mitä vaihtoehtoja sillä on ja mikä kannattaa ehkä, jos mä näin tulkitsen, niin no ensinnäkin tämä ikäkysymys on ihan olennainen, kun puhutaan jatkuvasta kasvatuksesta ja muutenkin metsänhoidosta, eli pitkälle on niin kuin puhuttu metsän iästä ja se ajatellaan, että se on nyt sitten se, millä kriteerillä metsiä kannattaa niin kuin tarkastella, mutta kyllä se on enemmänkin kannattaa katsoa sitä järeyttä, niin kuin puiden kokoa ja vanhakin puu pystyy elpymään ja jos se, vaikka se olisi ollut hyvin pitkä aikanaan alikasvuksena, niin se pystyy edelleen tuottamaan hyvin, kunhan sen olosuhteet on hyvät ja se on ulkoisesti hyvässä kunnossa. Mutta siis jos on järeä metsä, niin kuin sanoin tuossa ja Pukkalankin esimerkiksi kävi ilmi, että hyvin järeä ja tasakokoinen metsä, siellä on vaan vaikka 30 sentin puita, niin silloin kyllä avohakkuu tuottaa paremmin, koska siinä saadaan heti se pääoma pois, joka suhteessa ei enää lisää arvoaan, vaikka sitä harvennettaisiin niin paljon. Mutta toki täytyy sitten huomioida, että kun puhutaan kannattavuudesta, niin itse ainakin näen, että päätöksiä ei pidä tehdä niin kuin kovin yksioikoisesti, että kysytään, että mikä tässä on kannattavinta niin kuin taloudellisesti, niin voi olla, että se voi olla sitten vaikka avohakkuuta, se voi olla yläharvennus, mutta sehän ei tarkoita sitä, että jos jompikumpi vaihtoehto on kannattavampi, niin että se toinen olisi kannattamaton, vaan siis jos sulla on metsä, jos on järeitä puita, niin mitä ikinä siellä tekee, niin se on siis ihan kannattavaa taloudellista toimintaa, eli sieltä saa huomattavasti enemmän tuloja kuin mitä se maksaa, ja se vaan sitten vaihtelee, että millä aikajänteellä niitä tuloja saa, koska korko kun huomioidaan, mikä tuleekin huomioida kannattavuutta laskettaessa, niin se tulojen ajoittuminen vaikuttaa sitten siihen. Ja siinä puhutaan nimenomaan siitä, että jos saa tuloja ulos metsästä, niin ne voi sijoittaa ainakin muualle ja se voi tuottaa siellä paremmin kuin metsässä. Ja silloin se on niin kuin vaikuttaa siihen päätöksentekoon, mutta siis sitten kun otetaan näitä muita arvoja huomioon, niin se voi jollekin olla todella iso arvo. Jos metsä on vaikka oma takapiha, se voi olla vaikka ympäröiden omaa taloa, niin aika moni niin kuin ottaa sen hyödyn, että se metsä pysyy siinä, se tuottaa marjaa ja sientä ja maisemaa ja luontoarvoa ja saa siitä tuloja, vaikka ne tulot tulisikin vähän viiveellä, jos sitä maltillisesti väljennetään. Eli tämmöinen, niin kuin, että joku metsäammattilainen sanoo, että joo, tässä on kannattavinta avohakkuu, piste, niin eihän siinä ole mitään järkeä, koska se yhtä hyvin joku maltillisempi käsittely, se on edelleen ihan tuottoisaa hommaa, mutta se ei välttämättä ole kannattavia. Mutta se voi olla sille kohteelle se niin kuin kokonaisuuden kannalta kannattavin, niin muut arvot painaa niin paljon. Ja oikeastaan tuossa vielä
meni niin nopeasti haastattelu, että tässä pääsee vasta vauhtiin, että mä olisin halunnut vielä, ehkä vielä painottaa näitä, niin kuin tässä on puhuttu vain puusta, ja kuitenkin vielä tuoda sen esiin, että puu on kuitenkin suht halpa tuote, varsinkin nykyään, kun ei laatua niin kuin vielä painoteta niin paljon, ja metsä pystyy tuottamaan paljon eri niin kuin ihan rahallisia arvoja, jotka menee herkästi sen puun arvon edelle. Et esimerkiksi nyt on niin kuin viime vuosina on tullut vaikkapa erilaiset arvokkaat sienilajit, mitä pystyy viljelemään lahopuulla. Toimin itse yrityksessä, joka tarjoaa tällaistakin palvelua metsäomistajille. Siinä puhutaan sitten heti niin kuin moninkertaisista tuotoista per hehtaari verrattuna vaikka päätehakkuun tuloon. Niin siinä tulee todella nopeasti niin kuin tilanteita, joissa on ihan ilmiselvää, että kannattaa tinkiä vaikka siitä ikään kuin laskennallisesti kannattavimmasta, rajuimmasta käsittelystä, koska silloin saadaan se ympäristö pidetty semmoisena, että siellä pystyy tuottamaan jotain vielä arvokkaampaa. Tai sitten toinen esimerkki pohjoisesta Suomesta, missä metsätalouden tuotto on hyvin alhainen, niin siellähän se tiedetään, sitten on selkeät jo vertailut, että siellä niin kuin vaikka matkailukeskusten ympäristössä niin on ilmiselvästi järkevämpää jättää metsä aloilleen, kun ottaa siitä ikään kuin kertatulo, menettää se matkailuarvo ja odottaa 150 vuotta, että siinä ehkä on uusi metsä. Niin tällaisia asioita pitäisi aina pitää niin kuin mielessä. Ja sitten myös pitää mielessä se, että jos kerran sen metsän poistaa siitä, niin sitä ei niin kuin ihan heti saa takaisin, vaikka mieli muuttuisi. Että se on kuitenkin parikymmentä vuotta läpikulkematon taimikko, ja sitten vasta ehkä 40 vuoden päästä siellä pystyy jotain tekemään, ja sitten vasta ajan 100 vuoden päästä se alkaa olla taas semmoinen, että se on niin kuin yleiseen silmään semmoinen hieno metsä. Eli malttia myös päätöksentekoon. Ai sentään, mä tunnen piston sydämessäni kaikista niistä avohakkuista, mitä mä oon ehtinyt elämässäni tekemään, ja tavallaan niin kuin voi kun olisi tiennyt aikanaan paremmin, mutta nythän me ollaan tässä oikeastaan sen paremman tiedon äärellä, ja mä tykkään tosi paljon tuosta ajatuksesta, että vaikka me mietitään niitä metsänhoitomenetelmiä, niin meidän pitää avata sitä mieltä ja tulevaisuutta silmällä pitäen vielä paljon enemmän sitä ajatusmaailmaa sille, että mitä kaikkia arvoja siinä metsässä on. Hei, katsotaan vielä, oliko siellä mentissä vielä kyssäreitä. Kirjoittakaa lisää, jos vielä tulee mieleen. Tuottotavoite prosentti, jos sijoittaa tuohta tuoheen. Hyvä kysymys. Meidän tuottotavoite on 3% puhdastuotto, siis reaalituottokulujen ja verojen jälkeen inflaatio huomioiden. Ja tällä hetkellä me ollaan niin kuin nykyisillä metsillä pikkasen päälle sen. Toki on mainittava ihan niin kuin yleisesti metsämarkkinatilanteesta, että monessa tapauksessa niin metsätilojen hinnat on siis noussut todella korkeiksi ja vaatii nykyään paljon enemmän työtä päästä hyvin kauppoihin. Niin kuin, ja tuohen linja on se, että me ei lähdetä niin kuin ylihintaa maksamaan metsistä, että ei siinä ole mitään järkeä, jos maksetaan todella paljon yli puuston arvon, ja se jää silloin se tuotto sille sijoitukselle alhaiseksi riippumatta siitä, että miten sitä metsää hoitaa, että ei se vaan niitä puita ei tyhjästä sinne saa, jos ei ole liikaa maksanut. Aivan. Kiitoksia, Jussi. Mulla tulee vielä tämmöinen yksi kysymys, jonka mä haluaisin itse asiassa esittää kummallekin meidän asiantuntijaherralle. Nyt siellä Timon käyrästössä oli semmoinen hieno kuvaaja, joka näytti, että kuinka paljon se arvo hyppää, ja te olette kumpikin viitanneet tähän 400-500% arvon nousuun tietyssä vaiheessa. Ja nythän me Suomessa käytetään valtavan paljon kuitupuuta sillä matalalla jalostusarvolla. Miten te näette tämän kansantaloudellisen merkityksen siihen, että me annetaan niiden puiden kasvaa ja pyritään siirtämään sitä jalostusarvoa ylöspäin erilaisilla uusillakin tuotteilla? Tai miten te ylipäätään näette tämmöisen kansantaloudellisen merkityksen? Otetaanko vaikka Timo ensin sieltä, jos olet linjoilla? Olen linjoilla. No, pitäisikö vastata Olli Tahvosen sanoille, että kansantalouteen viittaaminen kuuluu metafysiikkaan. Eli kansantalous hyötyy
eniten silloin, kun se metsänomistajan talous hyötyy eniten. Aika selkeä. Ei siinä sen kummempaa. Olisin vastannut samalla tavalla, eli niin kuin Suomessa on tämmöinen valitettava perinne sille, että on ajateltu metsiä tämmöisenä niin kuin teollisuuden varantona, ja sitten siinä välissä on metsänomistaja, joka käytännössä laitetaan tekemään, mitä on ajateltu tämän kokonaisuuden kannalta haluttavan sen tekevän ja kasvattavan, ja on ajateltu, että perustetaan tehdas ja sitten sille otetaan nämä puut halvalla, ja sitten tämä on hyvä juttu kansantaloudelle, mutta taloustieteellinen tutkimus kertoo nimenomaan noin niin kuin Timo viittasi Olli Tahvoseen, että kansantalous maksimoituu, kun metsänomistaja saa tehdä vapaasti päätöksiä ja maksimoida omaa tuottoa, niin silloin kasvatetaan sitä, mitä tarvitaan, ja se ohjautuu järkevästi eri kohteisiin. Kiitos. Tosi kiinnostavia ja monimuotoisia ja monipuolisia vastauksia. Vielä kiinnostaisi kysyä semmoinen, että kun nyt tässä huomaan, että puhutaan siitä arvosta, ja monesti sillä arvosanalla viitataan niihin euroihin. Mutta itse tutkin väitöskirjassa kansalaisten metsiin liittyviä arvoja, ja siinä tuli esille se, että ne monimuotoisuusarvot on tosi korkealla, niin kuin noin yleisesti ottaen kansalaisten silmissä. Niin mun tekisi mieli kysyä tämmöinen kysymys, joka on mulle itselleni ollut vähän semmoinen, niin kuin mitä mä oon pohdiskellut, että miten te näette, että kannattaisiko tällaisia niin kuin muita arvoja, niin kuin vaikka monimuotoisuushyötyjä, ilmastohyötyjä, virkistyshyötyjä, niin kannattaisiko niitä jollain lailla sitten ottaa mukaan näihin laskelmiin? Toki tiedän, että niitä on niin kuin jonkun verran otettukin, mutta et miten niin kuin te näette, että kannattaisiko niitä jotenkin tuoda enemmän vielä esille niitä arvoja jotenkin euroissa, vai pitäisikö meidän puhua enemmän vaan niin kuin jotenkin, että ymmärtää, että ne eurot on niin kuin yksi arvo, mutta sitten on niitä muita arvoja siellä metsässä? Tällainen vähän laajempi ja filosofisempi kysymys, mutta kuitenkin tavallaan, että näettekö te miten sen, että miten nämä jotenkin integroidaan siihen keskusteluun jotenkin mielekkäimmin? Joo, no nämä ilmastovaikutukset on jo otettu näissä laskelmissa huomioon, ja hiilihän on kansainvälisen päästökaupan piirissä, ja se on hinnoiteltu, ja se on viime aikoina ollut kai noin 28 euroa per kuutiometri, ja näitähän sisällytetään näihin taloudellisiin laskelmiin. Ne osoittaa muun muassa, että jos se metsänomistaja saa tämän korvauksen siitä hiilivarastojen kasvattamisesta, niin Lapissa ei kannattaisi enää myydä puuta ollenkaan, koska tämä hiilen hinta on niin kova jo nyt, että metsänomistajille olisi kannattavampaa kasvattaa metsän hiilivarastoa ja myydä tämä kansainvälisessä päästökaupassa, mutta ongelma on se, että näitä ei ole vielä niin kuin näitä korvausmekanismeja kunnolla järjestetty, että näitä vasta kehitellään. Ja osa näistä kompensaatiojärjestelmistä on vähän tämmöisiä kyseenalaisia. Ja nämä muut, niin nehän tulee vahvasti täältä EU-puolelta. Luontokadosta on puhuttu nyt niin kuin hyvin nopeassa tahdissa enemmän, ja varmaan tätäkin yritetään hinnoitella, eli monimuotoisuutta. Ja sitten nämä sijoitusneuvojatkin jo puhuu tästä, ja sijoittajistahan niin kuin yhä useampi alkaa olla semmoinen, että haluaa nimenomaan vastuullisia sijoituksia tehdä. Eli haluaa sitä, että nämä metsän perinteiset käyttöarvot, se mahdollisuus ei heikkene, luontokatoa ei tapahdu ja niin edelleen. Eli vaaditaan, vaikka sitä nyt ei heti hinnoiteltaisikaan, että se metsä niin kuin on tämmöistä vastuullisuutta, että ei johda luontokatoon ja eikä näiden monikäyttöarvojen heikkenemiseen, eikä niin kuin aiheuta ilmastohaittaa. Ja EUhan varmaan niin kuin ainakin uhkailee, että vaatii sitä, että jos metsän pinta-ala on yli 13 hehtaaria, niin siihen metsäsuunnitelmaan täytyy sisällyttää tämmöinen ilmastoselvitys, jotta tämä voidaan niin kuin katsoa tämmöiseksi kestäväksi tämä metsätalous. Ja sen tietenkin se ilmastoselvityksen pitää osoittaa, että se metsätalous ei aiheuta ilmastohaittaa. Eli kyllä nämä on tulossa, ja sanoisinko, että yllättävän nopeasti kiihtyvässä tahdissa tämän tapaiset
analyysit. Oliko Jussilla tähän aiheeseen liittyvää kommenttia vielä? No, aika tyhjentävä kommentti sieltä. Ehkä niin kuin mun näkemys, että ne, mitkä on niin kuin mielekkäästi laskettavissa ihan euroina mukaan, ja, niin kyllähän se kannattaa tehdä, että jos se oikeasti kuvastaa sitä sen jonkun arvon arvoa, niin kyllä, miksi ei. Et esimerkiksi hiilihän on aika suoraviivainen loppujen lopuksi kuitenkin, ja me tiedetään, että esimerkiksi metsät olisi tosi kustannustehokas tapa sitoa hiiltä, jos meillä on vaikka kansallisia tavoitteita, niin siitähän tämä kaikki vääntö johtuu. Ja se on aika yksiselitteisesti laskettavissa myös sen arvo. Ja monimuotoisuudesta mä en tunne niin hyvin sitä kenttää, että minkälaisia työkaluja siellä olisi sitten niin kuin monimuotoisuuden ihan euromääräiseen arvottamiseen, varmaan jotain menetelmiä siihenkin sitten on, ja kuitenkin se on niin kuin vaikeammin hahmotettava asia, monimuotoisuus on kuin hiilidioksidi, että se hiilidioksidi on niin simppeli, puhutaan tonneista ja se on niin kuin niin helposti määrällistettävissä, mutta monimuotoisuus on kimurantimpi kysymys. Mutta näitä kimurantteja asioita, niin niitä voi niin kuin sillä tavalla, että määrittää niille jonkun referenssitason, vertailutason, että mikä on esimerkiksi Suomen metsien tämänhetkinen diversiteetti jollakin mittarilla ja paljonko tulee näitä monimuotoisuushyötyjä. Ja se on niin sanottu referenssitaso. Ja sitten kun tekee joku metsäsuunnitelma jollekin tietylle alueelle, niin vertaa näitä lukuja tähän referenssitasoon. Ja niin tämmöisen analyysin voi tehdä vaikka heti, ja siinä ei tarvitse tehdä tätä euroksi muuntamista. Kyllä, joo. Kyllä. Toi onkin muuten tosi mahtava lähestymistapa. Mä en ollut jotenkin ihan itse hahmottanut aiemmin, mutta kun mä oon jotenkin kans miettinyt sitä, että miten monimuotoisuutta voi arvottaa. Tuntuu, että siinä tekee kyllä vähän väkivaltaa semmoiselle ilmiölle, että kun siinä puhutaan kuitenkin lopulta niin kuin edellytyksien säilymisestä, niin jos sille aletaan sitten laskea arvoa. Mutta toihan on niin kuin toi lähestymistapa, siinä on taloudellinen tosi selkeä niin kuin viite, että pitää säilyä tietyllä tasolla se luonnon monimuotoisuus. Että jos sijoittajat vaikkapa vaatii sitä, että se luonnon monimuotoisuus on säilytettävä tietyllä tasolla, sillä referenssitasolla, ja sitten niin kuin vasta sen jälkeen niin kuin ajatellaan muita asioita. Toi on mun mielestä kyllä ihan tosi selkeä ratkaisu niin kuin tähän minun vaivanneeseen dilemmaan. Kiitos. Joo, tähän liittyy tämmöinen käsitteistö kuin heikko kestävyys ja vahva kestävyys. Sitä vahva kestävyys tarkoittaa, että nämä eri hyödyt niin kuin ei ole kompensoitavissa. Eli että se, että taloudellinen pääoma lisääntyy, sitä voi jo lisätä, niin se ei oikeuta pienentämään luontopääomaa, vaan se luontopääoma pitää niin kuin jo itsessään olla niin kuin kestävä, että se ei saa vähentyä. Tämä on niin kuin esimerkki niin sanotusta vahvasta kestävyydestä. Ja tämä, että näitä voidaan kompensoida toisillaan, niin se on sitten heikkoa kestävyyttä. Aivan, oikein hyvää keskustelua. Me lähestytään varmaan päivän päätöstä pikkuhiljaa. Mä toivoisin teiltä kummaltakin nyt semmoiset kotiin viemiset tähän talouskeskustelun jatkuvan kasvatuksen näkökulmasta. Mikä on semmoinen asia, jonka te haluatte sanoa katsojille liittyen tähän taloudelliseen näkökulmaan ja jatkuvaan kasvatukseen? Aloitanko minä? Ole hyvä. Sinä. No tämähän on aika kärjistynyt Suomessa tätä keskustelua. Se ei tarvitsisi olla, vaan että voi ajatella, että miettii ihan niin kuin luokittelematta tätä metsätaloutta johonkin kategoriaan, että mikä on se paras, kun ottaa kaikki asiat huomioon. Ja sitten tekee nämä päätökset periaatteessa hakkuu kerrallaan. Ja sekin pitää muistaa, että jos metsiä ei hoidettaisi ollenkaan, niin noin 20% metsistä olisi jossakin niin kuin tasa-ikäismetsän kehitysvaiheessa. Ja 80% olisi eri-ikäisiä. Ja tämmöinen metsä, missä on sitä tasa-ikäismetsätalouttakin jonkin verran, niin se niin kuin vastaa sitä, että miten ne luonnonmukaisestikin ne metsäalueet täällä kehittyisi täällä Fennoskandiassa. Eli että avohakkuistahan ei tarvitse päästä kokonaan pois, kunhan vaan vähentää niitä 80%.
Oliko Jussilla kommenttia? No, siinä tuli hyviä vinkkejä ja ehkä itellä nyt niin kuin yleis semmoinen viesti metsänomistajalle, joka mietti, tuossakin tuli monta kysymystä vähän niin kuin samasta aihepiiristä, mistä ehkä jossain määrin heijastuu semmoinen, että nyt mulla on tämmöinen metsä ja mitä tässä pitää tehdä, että pieni semmoinen, niin kuin, ja se on ihan ymmärrettävä siis maallikolla, että on, niin kuin, tulee erilaisia viestejä ja joku neuvoo yhtä ja toinen toista ja näin, mutta se, että metsän hoito ja metsätalous on Suomessa, minä näkisin, että se on niin kuin murroksessa ja saattaa vielä olla vähän niin kuin tuolla pinnan alla ja on kuitenkin ehkä se valtatoimijoiden viesti, joka on aika yksipuolinen ja se monesti on vaan sitten, että joo, että tällä ei voi tehdä mitään muuta kuin avohakata ja sitten istutetaan kuusta siihen. Ja se kuulostaa sitten hyvin, että näin tämä nyt täytyy olla, kun kaikki näin sanoo, mutta niin kuin ihan rohkeasti voi vähintään ajatella, että mä en tee toistaiseksi yhtään mitään. Se on niin kuin paljon parempi vaihtoehto, että päätyy tekemään jotain, mitä ei ehkä itsekään halua, tai mikä ei välttämättä se ole niin kuin oikeasti edes taloudellista. Eli niin kuin sellaista tiettyä niin kuin metsärohkeutta ihan maallikko voi mun mielestä haastaa ihan ammattilaisia, koska ammattilaisten viesti ei ole Suomessa. Niin kuin se on yksipuolinen ja se ei ole semmoinen, jonka oikeasti kävisi eri vaihtoehtoja läpi ja niitä avoimesti esittelisi ja tarjoisi. Eli metsänomistajalla on se tietty kuitenkin valta siinä, että voi sitten olla, että no, jos ei kerran muuta tarjota, niin sitten ei tehdä mitään. Ja se on ihan ok, ei metsässä tapahdu mitään dramaattista niin kuin 10 vuoteen. Että todennäköisesti ei pidempään aikaan. Et sitten voi myöhemmin itse tai joku toinen tehdä niitä päätöksiä ja sitten se ehkä päätös on parempi kuin joku hätäisesti jonkun paineen on tehty. Että oli sitten kyse kannattavuudesta tai muusta. Aivan makea ilmaisu toi metsärohkeus, toi täytyy ottaa käyttöön. Se on sellainen, mistä niin kuin pystyy niin kuin joka keskustelussa nappaan kiinni. Hohoja, olipa hyvää läppää niin sanotusti. Kiitoksia teille, hyvät herrat. Mitä sulla, Annukka, tulee mieleen päivän keskustelusta? No, tämä oli kyllä tosi inspiroivaa, jotenkin kiinnostava kuunnella sitä sieltä talouden näkökulmasta ja sitten koko ajan se kommentointi niiden muiden arvojen pohjalta, niin tämä oli mun mielestä kyllä ihan äärimmäisen kiinnostava. Ja ehkä tämä jollain lailla johdattaa siihen seuraavan webinaarin teemaan, johon ollaan kaavailtu semmoista teemaa, jossa tosiaan on yksi sellainen metsänomistajataho tai oikeastaan useampiakin niin kuin kunnat, nyt tässä kohtaa ajateltiin kuntametsiä seuraavaksi, niin johon kohdistuu niihin kuntametsiin tosi monenlaisia odotuksia. Et ne, tietysti kunnat on niin kuin kroonisesti monesti aika köyhiä ja tarvitaan sitä taloudellista tuottoa niistä metsistä, mutta sitten niihin metsiin kohdistuu kaikenlaisia muita toiveita ja vaatimuksia ja arvoja. Eli ihan toisella lailla sitten taas se päätöksenteko siellä tapahtuu kuntametsien puolella kuin sitten taas yksityismetsissä. Just näin. Laitetaan sieltä taustalle pyöriin yksi video tuossa. Voidaan jutella siihen päälle, kun se on vähän mykkäfilmi. Mutta tässä on pari eri esimerkkiä siitä, että miten tämmöistä puistoluontoista metsää voi hoitaa. Ja mainittakoon niin, että nämä ovat samalta paikkakunnalta eri hakkuita, eri kilpailutuksia, eri urakoitsija, eri toimenpidevalikoima. Ja tässä on ensimmäinen vaihtoehto toteuttaa puistometsän hoitoa. Ja kun tätä katsoo, niin tässä tietää heti, että tässä ei ole niin helppoja polkuja eteenpäin. Että silleen, että se olisi oikeasti mukava kulkuinen, hieno puistomainen metsä. Tässä on sitten asuntoalueen vieressä oleva metsänpalanen, joka on hakattu aivan hiljattain, uskokaa tai älkää. Ennen kuvaushetkeä ei nyt ihan hiljalla, mutta siitä ei ole pitkääkään aikaa. Ja tässä on vastaavanlainen alue, joka on myöskin hakattu saman kunnan alueella. Mä uskon, että näistä irtoaa jonkunnäköinen sellainen niin kuin mielikuva siitä, että mistä asioista me tullaan keskustelemaan ensi kerralla. Ja oikeastaan näissä merkeissä me voitaisiin jättää tämä päivä tähän, kiittää meidän arvoisia
vieraita asiantuntijoita huippuhyvästä keskustelusta. Ja yleisölle me sanotaan, että pitäkää se metsäkeskustelu yllä, kyseenalaistakaa, laittakaa omat arvot riviin. En mä tiedä oikein muuta sanoa. Mitä sä sanoisit? En mennä tässä kohtaa enää sano mitään muuta kuin kiitoksia kaikille ja kuulemiin. Hei hei. Hei hei.